Tervetuloa Sunnuntai-podarit uuden jakson pariin. Tänään meillä on vieraana Utti Hietala, joka tunnetaan Suomen natupodausskenessä yhtenä legendaarisimmista hahmoista. Uttihan on tällainen oikea podausnörtti, joka mekin saatiin monta kertaa tämän jakson aikana huomata. Yhteistyökumppanina meillä toimii ainoa studio, joka tarjoaa meille nämä työskentelytilat, jos me tälläkin hetkellä kuvataan tätä podcast-jaksoa. Lisätietoa jakson kuvauksesta. Eiköhän mennä itse jakson pariin. Höpinät sikseen, Utti, miten sulla menee? Onks sano nyt ihan ympäripyöreästi ja lyhyellä vastauksella, että mitä kuuluu. Niin. Mitä luulet, että saatko haluamasi lyhyen vastauksen multa mihinkään aiheeseen? Se klisee, mikä pitää tuoda. Että Joo. No ei siis samaa shittiä joka päivä vuodesta toiseen ympäri vuoden. Eli ei se, tässä on nyt silleen kuitenkin taas hengissä selviytymisdieetti meneillään joka keväiseen tapaan ja sitten eipä sen ihmeempää, että kovasti yrittää treenailla ja opetella lisää bodauksesta ja ehkä soveltaa sitä johonkin. Niin, no perusjutut. Onko sulla siis ihan siis keväinen dieetti, mutta onko sulla sanotaan näin? Kyllä mä nyt, kyllä tämä on toisin kuin silloin 2024, jolloin mä lähdin. Siis mä joudun joka tapauksessa tässä mun saatana vuonna 1928 rakennetussa Kallion kämpässä tekemään. Täällä tulee ihan hävyttömän kuuma käsisin, vaikka mulla on tuossa foliot ikkunassa, en tiedä mitä. Joo. Niin että mä joudun joka tapauksessa tekemään aina sen hengissä selviytymisdietin, ja silloin mä aloitin sillä, mutta sitten mä huomasin silloin 2024, että hei, että tuolla olisi nyt natikkabodauksen EM-kisat, niin että ne olisi Tanskassa, ja se vähän jäi kiinnostelemaan ja tolleen, ja sitten kun mulla oli aina ollut skidistä saakka, että mä olin myös noita natikkaliittoja seurannut, itse asiassa mä olin tietoinen niistä jo muistaakseni 90-luvun lopulta lähtien, ja sitten Suomessahan tuli testatut kisat bodylajeissa, niin vasta jos puhutaan classic bodybuildingista, niin se tuli, siitä ilmoitettiin 2004 vai 2005. Joku 2005 mulla on joku tällainen hahmo. Se oli silleen, että siitä ilmoitettiin 2004 Fitness Expon aikoihin, että ensi vuonna on sitten nyt tällainen uusi laji, ja knoppina se, että se oli alun perin vähän, sitä sanottiin miesten bodyfitnessiksi. Okei. Se oli sen lajin alkuperäinen ilmoitettu nimi, ja kaikki oli vähän silleen, että että mikä juttu tämä on, mutta sitten että ne säännöt oli ihan samat, että se oli vaan sitten, että KP kehitti siitä, sitten se oli kai KPn idea, ja se sitten siellä IFBBn pamppuna, niin se sai sen aika nopeasti läpi sitten vuonna 2000, nimenomaan 5, koska niillä oli ensimmäiset Classic Bodybuildingin EM-kisat keväällä, ja siellä Lubos Malinak voitti, ne itse asiassa jako väärin ne palkinnot heti alkuun, siellä on jännä, ne oli laskenut ne sijat ihan väärin ja tolleen, ja sitten ne joutui, kun se on hassu, kun katsoi niitä kuvia, että mitäs ihmettä, että tuolla puolet jätkistä niin on jo värit pois päältä siinä palkintojen jakokuvassa, ja sitten osa näyttää ihan pitun myrtseeltä, ja osa ihan pitun, tiedätkö, iloisia, niin ne oli jakanut väärille tyypeille ekaksi palkinnot siellä, ja sitten kun oli jo mennyt backstageille pyyhkinyt rimtänit pois, niin sitten oli hei, komento takaisin, että teillä muuttuu sijoitukset, ja se, joka oli ollut alun perin kulta siellä, niin se sai pronssia, ja se oli siellä silleen ihan. Joo. Ja ei siis pitkä story, mutta se oli 2005 oli sitten Suomessa syksyllä ekat, ja silloin se oli jo nimellä Classic Bodybuilding, ja mitäs mä siihen pääsin? Niin, se oli se, että mä olin kuitenkin jo yli 5 vuotta ennen sitä, niin mä olin seurannut sekä WNBF, eli World Natural Bodybuilding Federation, joka on tänäkin päivänä maailman isoin natikkabodausliitto, ja sitten toinen on INBA, joka on tämä liitto, joka on järjestänyt 90-luvulta saakka muun muassa Natural Olympian. Eli nämä oli ne 2 isoa, ja näiden lisäksi, tällä hetkellä siellä on ehkä 3, Drug Free Athletes Coalition, DFAC, tai sitten siinä oli välissä, että siellä on ollut aikamoista sellaista vähän samaa kuin nyrkkeilyssä, tiedätkö, että on 3-4 kirjaimen yhdistelmiä helvetisti, mutta ne pari-kolme. Selvää, mikä nyt on mikä. Ja mutta siis pointti oli se, että mä olin seurannut sitä hommaa netin välityksellä jo
niin kuin 90-luvun lopulta saakka. Mulla oli aina, koska kun se alkuperäinen tilanne oli se, että mä halusin aina kuitenkin aika nopeasti jo silleen, kun rupesi bodailemaan 97 ja mä olin niin kuin treenannut himassa saatana 5-vuotiaasta saakka päivittäin, tiedätkö, niin kuin vetänyt kaikkia punnerruksia ja 5 kilon käsipainoilla niin kuin joka päivä vittu 200 vatsaa ja 200 niin kuin vipunostoa, 200 hauskia, jotain tämän tyyppistä siis niin kuin vittu, kun et salille vielä päässyt. On kyllä ihan hullun kuulosta, mutta eikö se nimenomaan jostain Arska näistä leffoista lähtenyt, onko mä ymmärtänyt oikein? Joku tällainen story sulla ilmeisesti. Joo, sekin on, onhan mä nyt se kertonut miljoonaa kertaa, mutta se pointti oli vähän se, että mä näin, se ei ollut Arskan leffa, vaan se oli dokumentti, joka on todennäköisesti silloin ollut Pumping Iron. Niin, ja mä olin nähnyt sen skidinä, mä olin ihan niin pieni, mä olin niin alle joku 5-vuotias, niin mä muistan, kun ne tekee, siinähän on se kohtaus siellä Mr. Olympian backstageillä, kun ne tekee, sitten Arska rupeaa punnertamaan siinä, kun se pumppailee ennen kuin se menee, ja sitten se oh, there's a barbell above my head, don't want any accidents to happen, tai kun se Lou Ferrigno pumppailee siinä vieressä. Ja mä muistan, mä olin vaan katsonut, miten voi ihminen näyttää tollaiselta, ja sitten mä olin vaan ruvennut kopioimaan ja tekemään niitä punneruksia, mutsi kertonut mulle jälkikäteen sen. Ja sitten mä olin vaan silleen, kyselin kauheasti niin kuin faijalta, joka on liikkamaikka ollut, että miten saa lihasta kasvatettua, niin se oli tyyli, että syö lihaa. Et se oli niin kuin silloin 80-luvulla se. Se oli niin kuin silloin, vaikka faija itse asiassa oli aikanaan se harrasti painonnostoa myös, mutta silleen, että se, anyway, se oli se 80-luvun tietämyksen taso, mutta joo, siitä se lähti silleen, että se on niin kuin iskostunut mulla verkkokalvoille, kun mä oon just alle 5-vuotiaana nähnyt vaan TV:ssä sen Pumping Iron ja edelleen se, että kun se Arska on siinä niin kuin hirveät rintalihakset ja hauikset ja tolleen, se seisoo siinä lavalla ja pumppailee backstageillä ja sitten, se on niin kuin sen jälkeen se on syöpynyt sinne niin kuin aivoihin, että okei, tuolta niin kuin ainakin haluaa näyttää onnea vaan siihen ainakin natikkana, mutta se et sen jälkeen sitten mä tein vaan joka päivä niitä punneruksia niin kuin yli 200 ja 200 vatsaa ja jos ikinä oli jossain joku leuvuvetotanko, niin siihen vaan niin kuin riuhtamaan ja sitten mulla oli joku 5 kilon käsipainot, jotkut jossain itse hitsatut ja niillä tekijöitä. Mä muistan, mä katsoin jostain fucking TV-shopista. Siellä oli Tässä on pakko sanoa itsekin, että musta tuntuu, että toi TV-shop on ollut tosi iso vaikuttaja. Joo. Apptronicit ja Total Gymit ja kaikki mahdolliset. Ja sitten yritti niinku miettiä, että hei, miten mä pystyisin, kun mulla ei ole Chuck Norrisin kunnon salaisuutta Total Gymia, niin miten mä voisin tehdä noita samoja liikkeitä. Joo, se... Kyllä mäkin muistan siis, että on niin kuin tiedät, että sä just niistä nähnyt jotain, että ei vitsi, toi on siistiä tavallaan sitä fysiikkaa katsonut, että olisi kyllä cool näyttää tolta ja sitten tekee jotain leukoja jossain hiton, en mä tiedä, mulla oli joskus skidinä joku tällainen, tiedät se 2 kerros sänkyä tyyli, jotain sellaista. Niin, siitähän pystyy, ja itse asiassa kyllä. Sähän olisit, nyt kun tulee mieleen tälleen, koska mä oon joutunut esimerkiksi korona-aikana olemaan se 10,5 viikkoa ihan absoluuttisen lockdownissa, kun mä olin silloin Espanjassa. Siellä ei oikeasti päässyt ulos silloin, että siellä kulki toi mikä se on, Guardia Civil, siis toi kansalliskartia, ne kyseli ihmisiltä, että miksi vittua sä oot ulkona silleen, niin kuin, että siellä tuli sakkoja. Niin tarkka toi, okei. Joo, se oli, ja kato, kun Espanjassahan oli silleen, että siellä oikeasti kuoli niin kuin tuhansia vanhuksia siihen koronaan alun perin, koska niillä täyttyi kaikki noi sairaalat sitten niistä että niillä ei ollut tehohoitopaikkoja, niin siinä mielessä on ihan ymmärrettävää, että ne joutui niin kuin rajoittaa aika pahalla kädellä, mutta siis silloin joutui keksimään, miten treenasi niin kuin kotona 4 seinän sisällä. Mulla oli niinku TRX-kopio, 1 12 kilon kahvakuula. Itse asiassa tosi hyvä setti vastuskumeja säädettäviä, mutta silleen, että se oli niinku, mulle se oli jopa sellainen, mä muistelen sitä oikein niinku silleen tietynlaisella lämmöllä sitä periodia, koska joka kerta sai keksiä niinku uudelleen, niinku, että no mitäs tällä viikolla tekee niinku erilaista bodaustreeniä, tällaisillehan vittu käytti jotain, tiedätkö, niinku harjanvarsia ja tuoleja ja tollasia. Ja esimerkiksi siinä, että jos sulla on ollut 2-kerroksinen sänky, niin siinä pystyisi tekemään räkkileukoja. No eli sä pystyisit laittaa jalat sinne seinään vasten siitä alapuolelta, sitten laittaa lonkan kulmaa ja vetämään siitä, niin se on aika hyvä liike itse asiassa latseille ja teresille. Että joo. Miten me päädyttiin edes näihin? Kuulumiset. Tämä varmaan lähti jotenkin siitä, että ai niin kuin mulla on tämä dieetti meneillään, mutta se... Joo, tästä dietistä
taidettiin päättyä, että miten sua on kiinnostanut nämä kaikki eri lajiliittojen skabat, ja sitten päädyttiin sitä kautta taas. Joo, niin itse asiassa nyt mä pääsen tästä takaisin siihen, että silloin 2024 mä päädyin, vaikka mä aloitin sen dieetin vaan niin kuin normaalina kevätdiettinä, niin sitten mä päädyin lopulta tekemään sen bucket listin homman, että mä olin aina halunnut kuitenkin, vaikka tuli sitten kun Suomeen se niin kuin doping-testattu Classic Bodybuilding, ja siellä mä kilpailin 2006-2018, oliko se yhteensä 8 kisakautta, yhteensä 24 kisaa tai jotain, mutta sitten, että et siinä aikana tietenkään, koska se on se Euroopan IFBB on vähän sellainen, että jos sä kilpailit siellä, niin sitten sä saat heti kilpailukielloa, jos sä edes niin kuin vilkaset muuhun liittoon päin, että se on vähän, se ei ole niin kuin, ne ei oikein tykkää siitä, että on missään tekemisissä muiden liittojen kanssa, kun taas nämä natikkaliitot on silleen nykyisin aika hyviä, että siellä samat jätkät kilpailee ihan ristiin, koska ne ymmärtää sen, että se on kilpailijoiden ja liittojen etu, että siellä ei niin kuin rajoiteta liikaa sitä hommaa. Mutta anyway, niin sitten, koska mä nyt olin jo käytännössä eläköitynyt siitä SFUn kautta niin kuin, Eurooppa IFBBn alaisesta kilpailemisesta, mutta edelleen oli vähän niin kuin jäänyt taustalla se, että kun oli skidistä saakka seurannut niitä natikkaliittoja, oli aina halunnut niin kuin käydä siellä, ja sitten just niin kuin bongas jostain, mulle tuli jossain Suomessa vastaan, hei, että, niin kuin, että natikka EM on Tanskassa tänään, voi yleensä sanoa jossain vitu Unkarissa tai jossain missä lienee, niin se niin sitten se jäi niin kuin kytemään sinne, ja sitten mä käytännössä vaan jatkoin sitä dieettaamista, ja vasta aika lopussa, siellä niin kuin kesän lopulla, niin uskalsin sitten niin kuin lopulta, että okei, että kyllä tämä nyt on niin kuin kisadietti. Mutta sehän ei ollut silloin mikään niin kuin kauhean optimaalisesti niin kuin tehty, että se oli, nyt tällä kertaa niin mä niin kuin tiesin, että mä tiesin se jo niin kuin heti edellisten, niin silloin 2024 kisojen jälkeen, että okei, nyt mä menen niin kuin pari vuoden päästä uudelleen, ja nyt mä oon niin kuin tehnyt sen jo etukäteen, että mä oon vetänyt esidietin jo niin kuin 2025 loppukesästä syksyyn, sitten niin kuin ylläpitoperiodia, että on pudottanut siinä sen diet fatiguein ja tollasen, ja sitten niin kuin mä lähdin samaan aikaan dietille tammikuun lopulla, helmikuun alussa, kun silloin viimeksi, mutta niin kuin nyt mulla oliko mulla 8 kiloa vai 7 kiloa vähemmän painoa, koska viimeksi mä joudun pudottaa vähän vauhdilla siinä, että mä pääsin sitten niin kuin siedettävään kondikseen, mitä siellä natikkaliitossa oikeasti niin kuin on pakko olla, että sä et joudu häpeä niin kuin silmiä päästäs. Joo, se on vähän, että mä itse asiassa viime syksyn itsekin kisasin CBB:ssä just NF:n yhteydessä, niin ei meilläkään oikein, että lihasmassa nyt on vielä silleen niin jäljessä ikään kuin, että siinä kestää sitä vuosia sitten saada, mutta tavallaan kilpailuetua koitettiin kireydellä, ja sitten siinä kyllä se on jo. Huomasi kyllä, että tämä siis oikeasti hitto kiristellään, ja siitä kisapainokaan ei ollut ihan hirveästi sit loppupeleissä, mitä ajattelee, tiedätkö? Joo, ja tämä on se klassinen, että jengi katsoo silleen, että tuosta 10 pois lavalle silleen, nyt todellisuus on todennäköisesti plus 20 siinä tapauksessa, jos halutaan päästä aidosti kondikseen plus, että sekin on vielä, siinäkin on aika paljon eroja. Ensinnäkin, nykyisinhän se itse asiassa siellä Classic Bodybuildingin niin kuin SFUn puolella, koska siellä on nykyisin ne bokserihousut. Eli mä en ikinä ehtinyt onneksi kilpailla niiden aikana, ei mun mielestä ne ei niinku just niin, just mä ehdin niinku 2018 vetää vikat kisat silloin, mä en tiedä milloin ne muuttui, siitä oli ehkä vuosi 2, 3, 4, en mä tiedä mitä siinä meni, mutta et mä kilpailin kaikki mun Classic Bodybuilding kisat ihan niinku perinteisillä kehonrakennusposeeraushousuilla, ja se nyt on, siis kun mun mielestäni sellaiset niin kuin bokserimalliset ei tee kauhean monen tyypin fysiikalle mitään palveluksia, siis sille, tiedätkö, että se ei niin kuin saa, että se vähän niin kuin se saa sen näyttämään sellaiselta laatikkomalliselta sen fysiikan aika monella, että saa olla melkoinen symmetrian sulttaani, että niillä boksereilla näyttää niin kuin silti tosi linjakkaalta se fysiikka, mutta anyway se oli. Ja se ehkä näissä bokseri tässä mallissa on vielä se, että kun siinä on ne tarkat, että sen pitää peittää X määrä sun pakarasta, niin sitten mun pitäisi rekkarissa olla ihan silleen, että hitto, meneekö nämä nyt muuten läpi edes? Siinä rajalla tyylisesti. Joo, se periaatteessa olisi mulle ollut siltä osin hyödyllinen, koska mulla on aina ollut se pakara nimenomaan ihan poikkeuksellisen paha, niin kuin, että mulla on niin kuin kaikki mun rasva on saatana siinä niin kuin pakaran ja alaselän sivun sellaisella yhtenäisellä alueella. Että
mulla on silleen, että jos mun ei tarvitsisi saada pakaraa kireeksi, niin mulla olisi kisapaino vittu 7 kiloa korkeampi, ja mä olisin ihan siis, tiedätkö, niin kuin takareisiä myöten. No. Että mä joudun niin kuin, että mä saan sieltä pakarasta 2 kiloa pois, niin mä joudun polttaa 5 kiloa lihasta niin kuin ylipäätänsä kauttaaltaan. Ja se, että se on vähän vittumainen, mutta sekin on genetiikkaa. Joo, koska siis sekin on sellainen, mitä porukka ei tajua. Mä itse niin kuin olen valmentanut niin paljon jätkiä aikanaan sitten katsonut, että tulee niin kuin mieleen jotain. No, Vilenius oli niin kuin esimerkki siitä, että sillä oli ensimmäisellä kisadietillään 2007, niin sillä oli persekutseella ennen kuin sen olkapäät oli säikeillä. Oho. Eli siis niin kuin se oli ihan aivan nurinkurinen, sitten mä vaan niin kuin naureskelen, että ei nyt mene ihan tasan onnenlahjat. Joo, ja se sitten taas, joo, että se, kun se on ihan sellaisesta, toki niissäkin on tilastollisia eroja on olemassa, että keskimäärin puhutaan, niin kuin, onko se androidista ja gynoidista niin kuin rasvajakaumassa, siis miesten ja naisten välillä. Niin kuin keskimäärin ehkä naisilla enemmän on alavartalossa, miehillä enemmän niin kuin keskivartalossa, mutta se on silti vaan niin kuin tilastollisesti, että saatat tyyliin 1000 miestä ja 1000 naista, niin sitten voidaan sanoa, että no varmaan niin kuin keskivartalorasvaa on tuossa 1000 miehessä enemmän kuin naisilla ja päinvastoin niin kuin jalkojen osalta, mutta sitten yksilö on aina täysin yksilö. Näinhän se on, että on tavallaan, että on se hyvä, että tutkitaan ja sitten otetaan näitä otoskokoja, mutta se, että mikä se mahdollisesti on ollut ja sitten kun ei se kerro tavallaan koko totuutta. Joo, mutta se, siis mä olin niinku ihan saatanallisen tyytyväinen loppujen lopuksi siitä, että mä vedin sen oman bucket list-diettini sitten sinne, että mä kävin VNBF:n siellä Supernatural, siis brittien avoimissa mestaruuskisoissa, mitä vähän pidetään niin kuin VNBF:n epävirallisena EM-kisana. Ja sitten taas ne ihan viralliset natikkabodauksen EM-kisat, mikä on INBA-liitto järjestänyt, se oli niin kuin 10-vuotiskisa, ja mä oon niitä aina netin kautta silleen seurannut. Niin sitten pääsin sinne Tanskaan, niin ja UKDFBA, se on hieno, se on toinen sellainen pitkään seurattu, mitä mä oon itse tsekkaillut, niin että mä kisasin siellä, niin kun ne oli peräkkäisinä viikonloppuina, ne oli molemmat Birminghamin lieppeillä, niin se oli niin kuin kaikkineen, että pääsi sinne niihin kisoihin, plus että ne ei millään tavalla, ei todellakaan pettänyt odotuksia, vaan päinvastoin siellä on ihan omanlaisensa sellainen, siinä on ihan erilainen, mä sanoisin, sellainen niin kuin fiilis ja sellainen yhteishenki sillä porukalla, jotka niissä eri natikkaliitoissa kisaa, koska ne on ihan jo niin kuin nimensä puolesta ne on natikkaliittoja. Eli Suomessa käytännössä SFU on natikkaliitto. Sehän on ihan täysin hyvin hoidettu silleen, että siellä pitää olla lisenssi, joka maksetaan siis niin kuin viimeistään tammikuun vaihteessa, jos sä haluat ylipäätänsä koko vuonna. Ja sitten sen jälkeen saat se ei taida ADT, vaan mikä se on SUEC vai mikä se on nykyisin, mutta siis käytännössä, että sulla on ihan off-season testaus tollainen, ja se on niinku harvinaista, että se on, Suomessa se on tosi hyvin hoidettu SFUssa, että se on aito natikkaliitto, ja siellä on testauskunnassa ja kaikki tollainen, toki siihen nyt on mun mielestä vähän liikaa tehty byrokratiaa sen suhteen, että kaikilla pitää olla maksetut tiimit ja maksetut valmentajat, ja valmentajilla pitää olla... Joo, toi on taas uusi tavallaan, mistä voisi oikeasti höpistää silleen. Joo, mutta se the good with the bad silleen, että kokonaisuudessaan se on silti sellainen, että jos joku on natikka, bodari tai natikkafysiikka-lajin harrastaja Suomessa haluaa kilpailla, niin mun mielestä siinä ei mitään epäselvyyttä, että totta kai silloin mennään sinne SFU ja siellä voi niin kuin aika pitkään varmaan sitten niin kuin kehittyä ja tavoitella sitä, että sitten jos sä oot jossain kohtaa niin kova, että sä vaikka voitat ihan mennen tulee jotkut SM:t, niin sitten voi miettiä, että koska silloinhan sä seuraavaksi menet kato kansainvälisiin kisoihin. Ja nyt sitten ne kansainväliset kisat onkin vähän eri keissi, että kyllähän ne IFBBn kansainvälisetkin kisat, niin kuin EM:t ja MM:t, niin onhan ne ollut testikisoja iät ja ajat, että siellä on niin kuin kisoissa testaus, tai ainakin kuuluisi olla, se on sitten vähän... Tämä kuuluisi olla, mutta näissä on niin kuin, se on niin riippunut, että se on enemmän ollut vähän sellainen, että mä oon aina sen kuvaillut silleen, että Suomessa se on niin kuin tosi hyvin hoidettu. Suomessa on aidosti natikkaliitto.
Ja mutta sitten ei kannata odottaa enää sitä samaa level playing fieldia, kun sä meet Suomen ulkopuolelle kisaamaan. Muistaakseni ainoastaan virolaisilla on lisäksi ollut niin kuin, ihan niin kuin samassa mittakaavassa testausta ja tolleen noit heti. Niin kuin. Mut joo, et se, ja mikäköhän, no en mä siis, mä koin itse, että siinä kohtaa kun mä olin niin kuin saatana 24 kisaa ja 8 preppiä vetänyt sillä puolella ja kuitenkin voittanut SMissä Classic Bodybuildingin overallin 3 kertaa ja mulla oli niin kuin PM kuluttaa, PM hopeeta, Classic Bodybuildingissa mulla oli 2 top 6 sijoitusta MMistä ja sitten kun mä niin kuin näin sen, että okei, kun mä menen sinne MM-tasolle, mikä on testikisa, mutta ei natikkakisa niin kuin aidosti, niin mulla oli vähän niin kuin rajallista se, että mä en enää niin kuin sitä korkeammalle mun genetiikalla, että olleen pystynyt siellä pääsemään, ellei nyt sitten olisi jotenkin tehnyt silleen, että saatana yrittää joka vuosi ja toivoo, että joku vuosi tulee huono lainappi vastaan. Niin, joka on myös yksi tietenkin, mitä jotkut jopa tekee, että sä mietit aina joka syksy tai kevät ja koitat. Joo, mutta se siihen verrattuna niin mä sanoisin se, että se oli niin helvetin hieno sitten noissa, että ne oli ihan samat jätkät, jotka kilpaili siellä, niin kuin oli se VNBF tai INBA tai UKDFBA. No UKDFBA on INBAn alainen, se on vaan niin kuin brittien oma niin kuin se paikallinen, mutta se, joo, niin se oli niin saatanan hienoja kokemuksia ja silleen sellainen se henki siellä ilmapiiri oli niin, että siinä on joku lisä siinä on, koska se on niin kuin, että ne on myös nimensä puolesta lähtökohtaisesti ne on Natural Bodybuilding Federation, että se ei ole vaan nimellinen testattu joku kisa tai tällainen, niin kyllä se niin kuin, että siellä on pikkasen eri kulttuuri, eikä edes pikkasen, mutta mä olin aika tyytyväinen, että mä lopulta uskalsin sinnekin lähteä sitten, koska kyllähän se vaatii aikamoista niin kuin järjestelyä ja piti itse ottaa kaikkiin yhteyttä ja tiedustella, kun ei Suomessa ole mitään affiliattia tollasta ja sitten että kaikki ja nyt sitten tiesin, että tänä vuonna ainakin yritän niin kuin vetää suoraan sitten tein kaiken niin kuin se optimaalisemmin kannattaisi tehdä, että esidieetti, ylläpito, sitten varsinainen kisadieetti riittävän sellaisella väljällä aikataululla ja sitten niin kuin käytännössä taas sinne syksyn johonkin lokakuun, marraskuun kisoihin niin olisi niin kuin tähtäimessä. No niin, eli siis toisin sanoen kisat jatkuu vielä. Joo. Mä en osaa tehdä mitään muuta. Mä oon niin vanha ja saatella kaavoihin kangistunut, että ei. Niin, että samaa sykliä koko ajan vuodesta toiseen. Ja ehkä tähän voi kiteyttääkin sen sitten, niin kuin, että miten ne menee, niin sama homma. No niin. Joo. Nyt käsitelty, että miten Utilla menee tällä hetkellä. Kyllä. No pitäisikö meidän sitten lähteä siihen ikään kuin treenipuoleen, eli lähdetkö sä kysymään tuosta, sulla oli mielessä joku hyvä juttu tähän heti alkuun lämmittelyksi. Joo, kyllä, että mä ajattelin, että puhutaan niinku itse reenaamisesta, kehonrakennuksesta, että jätetään nyt ravinto ja palautuminen. Mutta ennen sitä mulla oli kuitenkin tämmöinen tuosta sun sikapulkista, minkä sä silloin aikoinaan vedit. Että sähän sanoit muistaakseni, että sä olit jonkun 10 vuotta reenannut siinä ja kasvattanut suurimman osan lihasmassastasi ja halusit koittaa tämmöisen viimeisen kortin tavallaan, että jos saisit jollain ihmeen tavalla vielä kasvatettua jotenkin hyvin lihasmassaa ja siirryit sitten sikapulkille, mitä aika systemaattisesti vielä lähdit tekemään, että sä niinku söit silleen, nostit painoa pikkuhiljaa ja sait ja tämmöistä ihan perus progressiomallia, eli lisäsit aina painoihin, liikkeisiin paljon painoa ja oliko näin, että mihin asti sun elopaino nyt sitten nousi? Joo, eli ihan hyvin taustatyön tutkinut, ehkä mä oon jossain YouTube-videolla sen selittänyt, eli se oli 2008 kisojen jälkeen, missä kohtaa, mulla oli siinä, eli mä olin voittanut silloin se mun ekan SM:n ja sitten mä olin käynyt PMissä, mä olin käynyt vielä siinä, MMiin ei mua Suomesta laskenut, mutta
Niin mä kävin siellä Viron kisassa, sehän se oli, ja se oli mielenkiintoinen. Se oli kutsukilpailu Virossa, ja sitten mä päädyin siinä niin kuin vertailuun tulevan Classic Bodybuildingin maailmanmestarin, joka ei voittanut sitä kisaa, vaan virolainen Marek Kalmus, joka oli toisessa liitossa kehonrakennuksen maailmanmestari, ja se itse asiassa kärähti testissä siinä kyseisessä kisassa, mutta siis se voitti sen kisan siinä päivänä. Ja se oli silleen aika silmiä avaava kokemus silleen, että koska ne laittoi mut yhdessä vertailussa näiden kahden jätkän väliin, ja Taavi Koovitse, joka tuli siinä kisassa tokaksi, niin se voitti sitten Virossa 2011 sen alle 180 sentin sarjassa maailmanmestaruuden. Niin mä olin käytännössä niin kuin yhden edellisen ja yhden tulevan maailmanmestarin välissä, ja sitten mä vaan niin kuin kattelin silleen, niin kuin, että okei, että näillä jätkillä on, vaikka on sama pituus painoraja, niin näillä on silleen niin kuin arviolta 10 kiloa enemmän lihasta kuin mulla. Että ne on vaan sitten, tiedätkö, niin kuin vedetty ja puristettu siihen painorajaan vaan entistä tiukemmin ja tolleen. Ja se siis molemmilla näillä kavereilla oli raskaan sarjan bodaustausta, vink vink, siis silleen, että se, vaikka se olikin siinä kisassa sitten niin kuin, että se oli testikisa ja Marek Kalmus ei ilmeisesti uskonut, että siellä testataan, minkä takia sitten niin, tuli ja kokeili. Niin. Mutta silleen Taavi Koovit oli, että se ei ainakaan sitten sen jälkeen, että se oli aikanaan kilpailun Virossa niin kuin raskaan sarjan kehonrakentajana, ja sitten se myöhemmin teki comebackin tuonne Classic Bodybuilding puolelle, ja siellä ei se koskaan niin kuin, testissä kärähtänyt, että se on voinut sitten ehkä vaikka lihasmuistilla tai tollasella siellä operoida. Mutta joka tapauksessa niin mä näin niin kuin siitä, että jos mä haluan kansainvälisellä tasolla pärjätä niin kuin IFBBn Classic Bodybuildingissa, niin mähän niin kuin tarvitsisin vielä ihan hulluna lisää lihasta, että ei niin kuin, että mä en vaan pääse mihinkään tällaisena natikkakynäniskana näillä, mitä mä oon tähän asti onnistunut, vaikka mä olin siinä kohtaa just voittanut se SM ja tolleen. Niin sitten silloin se oli tavallaan vielä, ei ollut tutkimusdataa siitä, että miten tehotonta bulkkaus on tai tolleen. Et silloin elettiin vielä sitä aikaa, että piti vaan mennä sellaisten käytännön kenttäkokemusten ja perimätiedon perusteella. Ja kyllä se, niin kuin se bulkkauksen tavallaan sellainen myyttinen voima tai tällainen, että kyllä se oli aika niin kuin, että kyllä siihen uskottiin. Ja sitten mä itsekin mietin, että se on vähän niin kuin yksi kivi, mitä mä en ollut kääntänyt, että mä olin korkeimmillaan käynyt noin 110, että olin mä niin kuin pari kertaa käynyt niin kuin 110 bulkilla, mutta tein sen ylempänä. Ja se on itse asiassa mulla suoraan sanottuna, se on vähän sellainen niin kuin setpoint-alueen yläraja, että jos mä yritän siitä 110 ylemmäs mennä, niin sitten niin kuin, se on niin kuin ihan tuskaa syödä ja kroppa ei halua ottaa siihen yhtään niin kuin rasvaa tai painoa lisää, mutta sitten mä vaan systemaattisesti päätin, että okei nyt 2008 kisojen jälkeen, niin sitten mä vedin siinä, mitä se oli 2010, se oli niin kuin 2 vuoden melkein se bulkki siinä. Ja se oli tosi rauhallisella tahdilla, mutta systemaattisesti nosti sitä painoa, ja jälkikäteen ajateltuna mähän tein sen mahdollisimman tyhmästi, koska mä söin, tiedätkö, täysjyvää riisiä ja täysjyvää pastaa ja kaurahiutaleita. Mulla oli aivan kamala siis turvotus siitä kuidun määrästä, mikä oli varmaan yli 100 grammaa päivässä, koska piti olla niinku clean eating tai jotain. Silleen, mä itsekin siis, kaikki on ollut aina, jokainen kuka saliikaa on luultavasti joskus eksinyt tähän sikapolkkiin, niin siis mä itse olen tehnyt ihan täysin saman ennen kuin aloin kiinnittää huomioon, että onko muuten järkeä syödä kuitua niin paljon, että kaikkea tiedätkö, eli ihan puuroa ja kaikkea sillä ihan överisti, ja sitten joskus tajus, että niin totta, riisikin on muuten olemassa esimerkiksi. Joo, ja nimenomaan valkoinen riisi, ei se täysjyvä riisi, mitä mulla oli silleen, että siis, mä oon kertonut tämänkin niin monen kertaan, mutta se on sellainen, että kun mä niinku herään aamulla, niin mulla on edellisestä päivästä vielä pakki turvoksissa, ja sitten mä oon silleen, ei vittu, nyt mun pitää ruveta syömään taas, ja sitten ne menee silleen, että mulla on niinku kattilallinen täysjyvä riisiä, mitä mä sitten syön siinä ja puputan, yritän vetää sitä, ja siinä kohtaa, kun mä oon 3/3 siitä kattilallisesta syönyt, niin se loppu on jo jäähtynyt, ja sitten mä syön sitä, mä yritän saada sitä puputettua alas, ja sitten kun mä lopulta pääsen sinne niinku kattilan pohjalle, niin mä oon, jes, nyt tää on loppu, aha, mun pitääkin ruveta tekemään seuraavaa safkaa, koska mä oon syönyt tätä 2 tuntia. Ja sitten siis niinku sen päivän päätteeksi, niin ja toki siis niinku blenderillä. Mähän vedin siis niinku, että mähän heitin puolet safkoista blenderiin, että mulla oli niinku siellä sitten. Mutta se oli niin tyhmää tavallaan, että no
pitää vetää, kun bulkataan, niin sitten, että vältetään jotain lihomista tai tarpeetonta lihomista sillä, että sitten vitusti kuitua ja niin kuin puhtailla ruoka-aineilla, kun eihän se siihen vaikuta. Se on vaan se, että miten pitkälle sä nostat painoa ja millä tahdilla käytännössä, mutta ei sitä silloin tiedetty. Että oli vaan näitä, tiedätkö, perimätietoja ja kokemuksia ja clean eating, bro. Niin se, että jälkikäteen sieltä on löytynyt niin paljon sellaisia tarpeettomia elämän kurjuuttamista, niin kuin tyhmyyksiä, huonoa bro sciencea, mutta se oli silti sillä hetkellä, sillä niin kuin vajavaisella tiedolla, mitä silloin oli ennen kuin alkoi tulla oikeasti bodaustutkimustietoa siinä mittakaavassa, mitä nyt on viimeiset 10-15 vuotta ollut. Niin sitä niin kuin löi tyhmää päätä seinään niin kuin vähiten tyhmällä tavalla, mitä silloin keksi. Mutta että joo, olihan se melkoinen. Ja sitten, mutta että joo, se treenaaminen oli niinku hauskaa silloin, koska niinku systemaattisesti nosti painoa. Mä venin siinä, se oli niinku 95 kisapainosta 125 suurin piirtein niinku 2 vuodessa. Se oli aika lineaarinen. Se, niinku, mä tarkkaan niinku laskin sen, että piti saada paino silleen niinku tasaisesti nousemaan. Ja sitten mä tein sellaista niin kuin omaa clusterfuck dogcrappi volyymisyklitystreenia, että mulla oli 2 kiertoa niin kuin pienehköllä volyymilla, mutta niin kuin ihan vaan sellaista dogcrappi-tyyppistä treeniä, missä sitten niin kuin tavoiteltiin, että pistetään lisää painoa aina kun tulee tavoitetoistot, ja sitten välissä oli 1 kierto niin kuin ihan volyymitreeni tyyliin niin kuin 25 sarjaa etureisiä tai jotain tollaista, koska mä tiesin sen, että mulla ei kädet esimerkiksi tai etureidet kasva pelkällä niin kuin sellaisen pienen volyymin progressiivisella treenillä, mutta joo, niin se treenaaminen oli niin kuin ainoa hetki päivästä, kun oli hauskaa, koska kaikkina muina aikoina oli vaan se hirveä, siis niin kuin, tiedätkö, 120 grammaa kuituu päivässä ja niin kuin, niin kuin ihan järjetön hikoilu, niin kuin varsinkin mitä korkeammalle se paino nousi siellä, mutta sitten mä tein niin kuin kaikkien aikojen tietysti kovimmat niin kuin salitulokset siinä sen bulkin ja sen jälkeisen niin kuin dieetin aikana myös osittain, että kyllä siinä pääsi käymään koskemassa aika silleen omasta mielestä ihan ok painoja monessa liikkeessä, mutta sitten sekin on niin hassua, että kun jälkikäteen katsoo, niin sehän oli enemmänkin, se oli vähän pienellä volyymilla, niin sehän on voimaharjoittelu, se ei ole varsinaisesti hypertrofiaharjoittelua. Niin, teknisesti kyllä. Niin, siis silleen, että sitä ihmetteli silleen, että miten voi olla, että mulla niin kuin nousi kuitenkin tuossa kohtaa yli 10 vuotta treenanneena, niin monta kymmentä prosenttia mä sain vielä niin kuin ennätyksiin niin kuin lisää, että mä tein saatana kapeata penkkiä 166 ja niin kuin lattiapunnerusta pausseilla niin kuin 175. Mä lopetin käsipainopenkin tekemisen jo siinä kohtaa, kun sali isoimmat käsipainot 70, niin kuin, että mä tein niillä 8 ja sitten mä en jaksanut niin kuin keksiä, että miten mä saisin näihin lisää painoa. Lisää, ja jotenkin joo ihan sairaita niin tuloksia kyllä. Niin kuin, että sinänsä, niin, eli mutta se on jälkikäteen, kun sitä miettii, että sitten varsinkin jos miettii, että sitten kun mä vedin sieltä sen ison bulkin, tein paljon niin kuin voidaan sanoa kovia sarjapainoja ja tollasia, niin olisi sitä nyt olettanut, että sen jälkeen kun mä sitten vedin sieltä sellaisen 10 kuukauden esidietin, missä mä pudotin sen 20 kiloa pois, että se ei ollut vielä se kisadietti, vaan se ensin mä karsin ne bulkkiläskit pois, sitten oli vähän niin kuin ylläpito kautta plussa kautta, ja sitten oli se 2011 kisadietti. Niin mä katsoin niin kuin 2011 kisoihin mennessä, että voi vittu, että mulla on ehkä 2 kiloa lavapainoa enemmän kuin niin kuin ennen tätä koko vitun härdelliä. Että oli siinä jotain tullut, mutta kannattiko saatana tehdä tollanen. Mutta niin, mä oon jälkikäteen pystynyt sitä niin kuin sitten miettimään, että okei, tietysti mielessä mä oon tosi tyytyväinen, että mä tein sen, koska mulle ei jäänyt mitään, tiedätkö, niin kuin kysymysmerkkejä. Siinähän se tuli testattua, että tämä kortti on nyt käytetty, mutta niin osaat sä sanoa, että uskot sä, että jos saisit niin nykytiedon valossa tehnyt ikään kuin saman siis tavallaan kehityskauden, jossa niin se olisi ollut erilainen. Totta kai. Jos saisit pelannut kuitenkin nykytiedon valossa, miten koet parhaiten tehdä, etkä sikabulkkiin, niin uskot sä, että sä kuitenkin sikabulkkiin saavutit lähestulkoon samoin tuloksia, vai että olisiko se ollut mahdollisesti paljon huonommin verrattuna, miten sä nyt tekisit sen saman? No edelleenkin, siis puhutko sä voimatuloksista vai lihasmassan kasvutuloksista? Siis puhutaan ehkä käsikädessä silleen, että tietenkin luultavasti ehkä voimatasot olisi jäänyt, mutta lihasmassasta ehkä nyt tässä yhteydessä se on se kiinnostavin tekijä. Joo, eli että olisiko se ollut sitten se 2 kiloa vai enemmän?
Mä en voi tietenkään absoluuttisella varmuudella sanoa, mulla on oma niin kuin hunchi-fiilis siitä, että mä olisin ihan minimissään saman sen 2 kiloa lavapainoa niin voinut saada ihan vaan vaikka sillä, että mä en olisi sitä viimeistä 10 kiloa ottanut painoa. Joo. Eli se, että toki mulla oli ylin aamupaino oli joku 127 tai jotain, siis tällainen, niin sanotaan, että jos mä olisin vaan niin kuin samassa ajassa, sen sijaan, että mä menin niin kuin 2 vuodessa sitten sinne 127, jos mä olisin vaikka mennyt samassa ajassa hitaammin 117, niin mä en niin kuin usko, että se ylimääräinen 10 kiloa tossa oli minkään, niin kuin, että se ei ole siellä enää ajanut mitään ylimääräistä. Plus, että nykyisinhän meillä on esimerkiksi se Helmsin tutkimus ja kaikki tällaiset, missä ollaan katsottu, että tietyn pisteen jälkeen, kun sä niin bulkkaat nopeammin, niin sä et niin voi force-feedata, sä et voi pakottaa lisäkaloreilla jotenkin enemmän lihaskasvua, vaan sitten kun se lihas kasvaa maksimitahtia, että sä oot niin antanut riittävästi kaloreita ja energiaa siihen painonnousu, rakennusaineita siihen, niin sen jälkeen se kaikki nopeampi bulkkaus, se on vaan lisää rasvaa. Se on vaan ylimääräistä työtä niin. Taas tulevaisuuteen. Joo. Et sen takia mä veikkaan, että ainakin se, että piti vetää sinne yli 125, niin siinä on ollut sellainen 7-10 kiloa ihan turhaa ylimääräistä. Se toinen homma on tietysti sitten, että sen olisi voinut tehdä paljon inhimillisemmällä tavalla, että olisi niin kuin rajoittanut kuidun määrän vaikka 60 grammaa päivässä, syönyt niin kuin täysjyvä riisin ja täysjyvä makaronin sijaan vaikka valkosta. Ja tälleen, niin kuin, siinäkin on myöhemmin, tuli vasta nämä Stan Efferdingin Vertical Diet-oppitunnit, missä, kun siellähän on se, että se Vertical Diet on tehty näille ihan saatanan isoille ammattilaisvoimamiehille, jotka joutuu syömään joka päivä sen saatana 8-10 000 kaloria, että niille ei paino putoa. Yep. Niin siellähän se on rakennettu just näin, että no miten me niin kuin säästetään sitä ruoansulatuskoneistoa parhaalla tavalla, niin se on just se, että hei, me otetaan jostain hyvin sulavista tietyistä mitä nyt käytetään, pinaattia ja appelsiinia ja tollaisia. Ne ottaa ne niin kuin mikroravinteita, kuidut, ne ottaa sieltä silleen kohdennetusti, mutta sitten sen jälkeen kaikki loput kalorit on tiedätkö, niin kuin mahdollisimman helposti imeytyviä, eli nehän käyttää hirveitä määriä valkoista riisiä ja just niin kuin oliiviöljyä ja kaikkea tollasta. Niin esimerkiksi se olisi ollut paljon inhimillisempi, niin kuin, että vähemmän kärsimystä siitä jokapäiväisestä niin kuin pahasta olosta ja turvotuksesta. Sen olisi voinut tehdä fiksummin. Ja sitten se treenaaminen. Eli kyllähän se oli hauskaa, koska jälkikäteen ajateltuna niin kuin sai tehdä, plus että mä itse olen aina tykännyt, se on mulle luonnollisin, ehkä niin kuin psykologisesti se pienen volyymin sellainen heavy duty, mega duty, dog crappi treenaaminen, että mulle sopii se mun luonteelle se, mä tykkään siitä itse vaan, että jos saisi jollain tavalla treenata eikä tarvitse miettiä, että onko tämä nyt optimaalista lihaskasvun kannalta, niin mä todennäköisesti vaan tekisin se 1 tai 2 kovaa sarjaa per liike ja tolleen. Et siinä mielessä se oli helvetin hauskaa ja sitten pääsi niin kuin progressoimaan niitä sarjapainoja sinne, että sieltä tuli just, ja sekin oli hassu, mähän en tehnyt niinku, mä tein etukyykkyä liikkeenä siinä, koska se on mulle, mä tiesin sen, että takakyykky ei ole mulla kovin hyvä etureisille, se meni mun välityksille ihan julleksi. Niin mä tein, koko sen ajan mä tein niinku etukyykkyä, missä mä pääsin 184 sillä, ja vielä niinku Faaraa-otteella, niin se mutta sitten, että mä pari kertaa kokeilin, kun mä mietin, että jos mä teen 180 etukyykkyä, niin ehkä mä voisin, kun alkoi tulla sellainen, että se legendaarinen 180 x 20 takakyykky saattaisi onnistua, niin mä kokeilin yhden kerran sitä sitten, niin silleen, että mä en ollut tehnyt takakyykkyä niin kuin pitkään aikaan, että jotain Smithia korkeintaan tai tällaista, mä tein niin kuin häkkiä ja kaikkea, niin mä sain ekalla kerralla, kun kokeilin, niin 16 toistoa. Sitten mä olin silleen, okei, mä en ole niinku yhtään treenannut tätä, että otetaan ensi viikolla uudelleen vielä. Niin sitten se seuraava viikolla se tuli silleen, niin se 20 toistoa sillä. Ja se, että siellä oli niinku tollasia, että se oli omassa mielessänsä, olihan se niinku hauskaa, että pääsi niinku varmaan silleen omaan genetiikkaan nähden aika vahvaksi. Bodaus niin kuin mielessä silleen, että en mä mitään ykkösiä kokeillut tai tollasta, mutta että on sitten kuvannut jollain perunatasoisella, tiedätkö, niin kuin videolle niitä jotain kovia sarjoja ja tolleen, mutta
mutta kun se ei koskaan ollut se mun varsinainen tavoite, vaan se aina oli se, että mä uskoin, että se progressive overload ja tollainen vähän niin kuin pienen volyymin treenaaminen ja sitten kehon painoa nostetaan, että se olisi niin kuin se, että tällä nyt kasvaa lihas, mutta kun eihän se nykytiedon valossa ole. Niin jos mä menisin nykytiedon valossa, niin mä olisin ehkä, se olisi ollut isommalla volyymilla, plus vielä se, että se mikä on nykyaikana tosi paljon paremmin levinnyt on se biomekaniikan, tai ehkä sanotaan funktionaalisen anatomian tietämys. Eli se oli niihin aikoihin vielä oli tosi yleinen sellainen, että no jos sä haluat isot jalat, niin sun pitää tehdä takakyykkyä tangolla. Tai näitä voi soveltaa, tiedätkö ihan samaa kaikkia, että jos haluat treenaa rintaa, niin sun pitää tehdä penkki. Joo, kyllä. Jos sä haluat tehdä, niin siis penkki mave-tyylisesti. Joo. Ja siinä ei koskaan oltu mietitty sekuntiakaan sitä, että no mut hetkinen, että jos välitykset ei ole ihan niin kuin parhaat tähän. Ja sehän tuli se Tom Purvisin, niin mä en tiedä, ootteko te sitä 2 minuutin videoa YouTubessa nähnyt, missä sillä on se metallimalli, sellainen, missä se näyttää. Tom Purvis on ehkä maailman yksi arvostetuimmista biomekaniikan asiantuntijoista. Se on niin kuin, että NASA pyytää sieltä konsultaatioita. Se on itse entinen, se on entinen kilpabodari ja silloin niin kuin, oliko se Reactive Training Systems tai joku tällainen, se oli RTS tai joku tällainen, mikä silloin niin kuin valmennusfirma, mutta se, niin silloin sellainen, se on tässä kohtaa varmaan 10 vuotta vanha ja mä oon vaan niin kuin linkittänyt sitä kaikille. Joo. 2 minuutin YouTube-video, se on joku Squats Foldability. YouTubessa se videon nimi, ja se näyttää siinä vaan, niin kuin, että se on rakentanut sellaisen sivusto, sellaisen metallimallin, missä se voi säätää, niin kuin sääriluun pituutta, reisiluun pituutta ja torson pituutta, ja sitten myös sitä nilkan liikkuvuutta. Ja sen muutamalla se näyttää, että hei, että kun me pistetään reisiluu pidemmäksi, niin vittu tämä kyykky muuttuu tällaiseksi julleksi ja kaikkea tällaista. Että tämä on, koska mäkin muistan, että mäkin olen jo 10 vuotta kuitenkin käynyt salilla. Ja mulkin taisi olla alkuun siis se klassinen nimenomaan, että just kun mä sanoin tämän kyykkypenkki mave-systeemin, että silleen tavallaan kyykyt oli se, että jos sä haluat tehdä jotain, niin pakko vääntää niitä, kunnes me sitten joskus aloin kiinnittää itse huomioon siihen, että mäkin on siis 185 senttiä pitkä, että miksi 160 senttisellä toi kyykky näyttää, tiedät sä noin erilaiselta, paitsi jos on Olli Kemppainen esimerkiksi, siinäkään ei, siis Olli Kemppainenhan on lyhyt kaveri, mutta sillä on niin kuin nimenomaan tyypillisemmin pitkälle miehelle, niin kuin, että silloin lyhyt torso suhteessa pitkään reisiluuhun. Niin totta, eli heti, eli loppujen lopuksi siinä on kyse sun mittasuhteista, ei sun absoluuttisesta pituudesta, mutta tässä se menee niin, että tilastollisesti, jos 1000 yli vaikka 185 pitkää jätkää, niin siellä dominoi nimenomaan se pitkä reisiluu, lyhyt torso suhteessa, jolloin takakyykky tangolla, niin se on julle. Versus jos saatat 1000 vaikka alle 165 senttistä miestä, niin siellä dominoi sellainen, tiedätkö, kiinalaisen painonnostajan näköinen, niin kuin, eli lyhyempi reisiluu, pidempi torso suhteessa, jolloin se näyttää smittikyykyltä, se vapaa takakyykky. Totta kai yksittäisiä eroja on, että mä otan aina se Olli Kemppaisen siitä esimerkkinä, koska se on suht lyhyt kaveri, mutta silloin sellainen niin kuin pitkän miehen niin kuin se välitykset. Ja sitten taas löytyy joitain pitkiä ukkoja, joilla on sitten niin päin, että niillä on suhteessa lyhyt reisi, pitkä torso ja sen takia niillä on holtittoman kovat niin kuin etureidet, mutta se on lähtökohtaisesti aika hyvä chanssi, että jos sä oot pidempi ukko, niin sulla on just nämä jullevälitykset. Joo, mutta se on sellainen homma, mikä on tänä päivänä, koska sitä on niin helppo tavallaan jakaa just niin kuin 15 sekunnin videoissa TikTokissa ja IG:ssä ja tolleen noin, niin se tavallaan se funktionaalinen anatomia ja biomekaniikka, niin se on tosi paljon paremmalla mallilla ihan perustreenaajalla sen ymmärrys ja tietämys tänä päivänä. Mä vaan toivon, että mulla olisi ollut se sama informaatio silloin, kun mä 97 aloitin treenaamaan, koska mähän hakkasin vittu päätä seinään sen takakyykyn kanssa niin kuin 7-8 vuotta ennen kuin mä edes tajusin, että vittu tää ei ikinä ole mulla kasvattanut mitään muuta kuin persettä ja niin kuin alaselkää ja niin kuin rikkonut polvet. Että mä jossain kohtaa vaan sitten, no okei, että ehkä mä voin tehdä etukyykkyä, kun huomasin, että se oli mulle vähän parempi. Kaikkein paras mulla olisi alusta saakka ollut vaan, että hei, unohda noi vitun vapaat, mene häkkiin, mene prässiin ja tolleen noin.
Tämä just mihin itsekin on nyt uskaltanut siirtyä, että se on ihan okei kävellä se kyykkypaikan ohi, että joo. äkkiä, että se näyttää paljon järkevämmältä ja siis sillä saa oikeasti paljon parempaa tulosta aikaa. Joo, mutta siinä pitää muistaa vaan se, että kyllä se on niinku ihan hyvä silleen tietyssä mielessä, että kun sä oot ihan aloittelija, ja sä et ehkä edes pysty tunnistamaan omia välityksiä ja kaikkea tollasta, niin kyllä sitä kannattaa kokeilla. Niin ja pitää se tutkia, että sä tunnistat omalla tavallaan biomekaniikkaa senkin, että niinku tavallaan mikä toimii, mikä ei, niin sehän avaa sua sitten katsomaan myös kaikkea muuta. Jep. Plus se, että on se silti, miten se sanoisi, se olisi ihan hyvä näitä niin kuin vapaapaino, raskaita, moninivelliikkeet, niin kuin kyykky, oli se sitten etukyykky tai takakyykky, mutta ylipäänsä, että sä et vaan suoraan ihan ensimmäisenä treenipäivänä mene sinne häkkiin tai prassiin ja tolleen, koska se opettaa kuitenkin ihan yleisellä lihasten koordinaatiotasolla, plus että se on rankempi liike kokonaisuudessaan, se opettaa vähän selkärankaa siihen niin kuin kovien sarjojen tekemiseen, jossa edes joitain kuukausia yrität kyykätä, ja sitten kun sä oot oikeasti naamairvessä vääntänyt sitä vapaata vaikka tankokyykkyä tai tolleen noin, niin sitten sä voit viedä sen saman kovaa treenaamisen, sellaisen niin kuin, tiedätkö, grindaamisen taidon, niin sä voit viedä sen itselle sopivampaan niin kuin liikkeeseen, vaikka häkkiin tai tollaseen. Et mä en kuitenkaan pidä niitä täysin hyödyttöminä, vaikka olisi tällaiset jullevälitykset, mutta et pidemmän päälle siinä, se et mä huomaan monessa asiassa, että mä oon syntynyt sellainen 10-15 vuotta liian aikaisin, että mä oon just sitä, sitä vähän niin kuin sukupolvea, joka ei ole vielä päässyt hyötymään näistä parhaista siitä löydöksistä ja tutkimusten valossa tulleesta kaikesta. Muistatko oikein, että sä oot puhunut pitkään, että se lehdet ja tämä kirjallisuus on ollut sulla se lähde silloin aikanaan? Joo, ne ei niin nopeasti päivity, kun nykyään nettiin kaikki tutkimukset. Niin siis siitä tulee se pieni viive, mikä silloin on sit varmaan ollutkin. Ja siis mulla on edelleen tuossa, siis totta kai aina on ollut kirjoja, mutta niitä piti lainata ja varata jostain fucking kirjastosta. Niin. Ja siellä oli samat kirjat, että saat tulla yksi uusi kirja 5 vuoden välein tai jotain, että siellä oli ne samat jotkut 80-luvulla kirjoitetut Virtamon bodauksen tietojätti, vai oliko se itse asiassa Herrasten veljesten, en mä edes muista, siis jotain ja sitten joku Totally Awesome Lee Heinin näin bodaat voittoon tai jotain, siis näitä ihan ikivanhoja. Ja oli ne nyt ihan ok, mutta ne ei ollut, siis nehän oli sellaista bro sciencea, että siellä oli hyvää, ihan toimivaa tietoa välissä, mutta puolethan siitä oli vähän sellaista mutuhommaa, mikä ei välttämättä nyt kauhean yleistettävissä ole. Ja sitten samaan aikaan lehdet, että mulla on tossa, mä joskus laskin, että mulla on vanhoja lehtiä, monta 100 kiloa, että ne on mulla edelleen tuossa, että niitä on aikanaan luettu, ja sitten mä sanoisin, että ensimmäinen kerta, kun mä koskaan sain sellaista nykymittapuulla evidence-based informaatiota, oli kun mä ostin Stuart McRobertin Beyond Brawn-kirjan vuonna 1999. Eli se oli vähän sellainen, se oli hardgainer.com tai joku tällainen sivusto, mitä se pyöritti. Ja se oli just sellainen vähän vaihtoehtoinen tiedonlähde, että se oli, että jos tiedät sä nämä pro-bodareiden 5-jakoiset Flexin ohjelmat ei sulle toimi, niin sitten se oli sellainen oma pikku nörttibodareiden nurkkaansa netissä oli tämä hardgainer ja mikä nämä sivustot oli. Ja sitten mutta siellä oli oikeasti, että se oli, että hei, että jos sulle ei ole toiminut nämä pro-bodareiden jutut, niin sulla on todennäköisesti genetiikka ei supereliittitasoa, vaan ehkä keskiverto. Ja silloin pitää vähän tehdä asioita oikein. Ja siellä puhuttiin ensimmäistä kertaa, tiedätkö, että hei, isoja perusliikkeitä ja progressive overload, ne oli kallellaan siihen pienen volyymin treenaukseen suuntaan vähän liikaakin, mutta sieltä tuli samaan aikaan tosi paljon oikeasti hyvää infoa. Ja mutta se oli niin pitkään, kun mä muistan, että vielä silloin 2000-luvunkin alussa
niin se oli sellainen oikein niin kuin mittava, mullistava tapahtuma, jos jonain vuonna tuli joku, tiedätkö, vittu yksi tutkimus, missä oltiin niin kuin katsottu, ei pelkästään sivumuuttujana lihaskasvua tai cross-sectional area tai jotain tällaista, että nyt kun niin kuin miettii, oi vittu, takareisi kramppas, saatana, niin se on jotenkin aivan käsittämättömän erilainen tilanne nykyisin, että nyt on ollut sellainen 5-6 vuotta, eli about vuodesta 2020 lähtien eteenpäin, että ei enää pysty, niin tulee liian paljon kuukausittain ympäri maailmaa niin kuin suoraan hypertrofiaan liittyvää tutkimusta, tai niin kuin bodaukseen ehkä niin kuin silleen, jos kaikki ravintoa tollainen lasketaan mukaan. Joo. Niitä taitaa tulla yli 200 paperia keskimäärin kuukaudessa, koska sen verran on joutuu, että mulla on ollut Man's Research Reviewhyn niin kuin lifetime-tunnarit jo jostain vuodesta 2019 lähtien tai jotain tällaista, koska se on ihan välttämätön. Se on silleen, että ne siellä niin kuin, ne tohtorin tutkinnon suorittaneet kilpabodarit kautta kilpavoimanostajat, eli mitä siellä on Helmsiä ja Drexleria ja kumppaneita ollut, Greg Knucklesia, ne on vähän vaihtunut vuosien varrella, mutta ne seuloo sen plus 200 paperia kuukausittain ja poimii sieltä sen 10-12 oleellisinta ja sitten niin kuin, purkaa ne, tekee niistä privaattipodcastit, tekee niistä siis niin kuin ne niin kuin pureskellut artikkelit ja tollaset, niin se on niin kuin nykyisin melkein niin kuin pakko, että sä et voi itse enää vaan niin kuin seurata kaikkea tutkimusta, mitä tuolla kentällä tulee, mutta vertaa sitä fucking siihen 2000-luvun alkuun, että oltiin ei vittu, tänä vuonna tuli yksi tutkimus, missä oltiin, niin kuin, mitä voidaan sanoa bodaustutkimukseksi. Ja se, sekin oli vielä sellainen, että silloin mä muistan, kun me aina jossain fucking pakkotoiston edeltäjäfoorumilla, mikä oli roina.da.ru, niin siis siellä jo niin kuin aikanaan niin oltiin silleen, niin kuin, no näin se tulee aina olemaan, että eihän niin kuin kukaan vittu tuu koskaan tutkimaan mitään lihaskasvua, koska kaikki oli silloin suorituskykytutkimusta, oli niin kuin kestävyysurheilu ja ehkä voimaharjoittelututkimus, ja sitten ei niin kuin nähty sitä, että ihmisten länsimaissa siis niin kuin väestöpyramidin niin kuin, tiedätkö, muuttuminen silleen, että alkaa olla vaan helvetisti ikääntyneitä ja sarkopenia ja kaikki tollainen on iso ongelma niin kuin yhteiskunnassa, jolloin yhtäkkiä alkaakin löytyä myös hypertrofiatutkimukseen niin kuin, resursseja. Ja sitä ei vaan, niin kuin, me luultiin, että tämä tulee ikuisesti olemaan sellainen bodausta, ei kukaan tutki. Mutta no, siinä nyt kävi silleen paremmin, mutta se on jännä, miten paljon se on muuttunut, ja niin kuin, siinä aina vaan muistaa, miten vitun vanha paska mäkin oon, silleen, että mä oon niin kuin itse sen oman tavallaan bodausuran ajan, niin kuin kaikki nämä muutokset niin kuin, siinä, että mä oon elänyt näiden aikana, ja edelleen yritän vittu kiikkua siinä mukana, että se, joo. Miten me päädyttiin tähän näin? Mulla ei enää mitään aavistusta. No me päädyttiin varmaan sen sikabulkkia näiden asioiden kautta sit lopulta, kyllä. Mutta kai ne kaikki jotenkin on sitten käsikädessä. Hei, siinä on muuten sellainen, nyt kun mä vielä muistan sen, että se on ihan hyvä ja mielenkiintoinen aihe miettiä, että jos mulla olisi nyt ollut vaikka sen, niin kuin sen saman kehityskauden aikana, niin kuin sanotaan tämänhetkinen paras tieto, niin mä olisin tehnyt monta asiaa totta kai eri tavalla, mutta se ei siltikään ole mikään, mä en ole todellakaan kauhean vakuuttunut, että mulla silti välttämättä olisi seurauksena siitä tullut sen enempää sitä lavapainoa tai lihasmassaa, koska se mitä on käytännössä havainnut, kun on valmentanut jengiä ja katsonut ympärilleen, nimenomaan natikkatreenailla, siinä ei pysty roinapuolta katsomaan, koska siellä sä voit aina niin kuin up the dose. Joo, se on nimenomaan, sun pitää katsoa niin kuin natikkatreenaajia ja pitkään treenanneita, mielellään sellaisia, jotka on pyrkinyt tekemään kaikkensa, mitä voi, niin vittu 10 vuotta, eli kilpailevia natikoita käytännössä. Niin se on vähän sellainen, että mä melkein väittäisin kaiken tällaisen viimeisen 30 vuoden aikana, mitä mä oon sitä seurannut ja itsekin yrittänyt hakata päätä seinään ja valmentanut tolleen, että se natikka maksimi tai se geneettinen, tiedätkö, lihaskasvupotentiaali, se yläraja, niin se, että kyllä jengi pääsee lopulta sinne, vaikka ne tekisikin ns. Epäoptimaalisesti, kunhan se on vaan
ei niin kuin liian epäoptimaalisesti. Silleen, tiedätkö, että se vaan kestää vähän pidempään. Et se saattaa pikemminkin olla silleen, että jos sä teet vaikka sillä pienen volyymin niin kuin voimaharjoittelua, vaikka sillä dog-trap-treenillä, mikä tiedetään niin kuin nykytutkimuksen valossa, että se on enemmän ehkä sitä voimaa kehittävää, mutta kyllä se kasvattaa myös lihasta ihan kohtuullisesti, mutta sä saattaisit kasvattaa lihasta niin kuin 10-20% ehkä nopeammin, jos sä tekisit isommalla volyymilla ja tälleen näin niin kuin enemmän sitä niin kuin puhdasta hypertrofiaharjoittelua. Mutta ehkä se ero on se, että sä pääset siihen omaan sellaiseen niin kuin nollakehityksen vuositasolle, että sä oot jo liian lähellä sitä omaa natikkamaksimia, niin sä pääset ehkä optimitilanteessa, että sä teet kaiken alusta saakka niin kuin mahdollisimman fiksusti, niin en mä tiedä, 8-10 vuodessa. Ja sitten taas sellaisella, niin kuin, että no kokeillaan eri juttuja, mitkä puolet niistä on tai tehdään pienellä volyymilla, niin se voi olla siihen päälle 3 vuotta. Siis joku tämän tyylinen ero. Nämähän on ihan niin kuin perseestä revittyjä lukemia, mutta siis sellainen, että mun mielestä myös ne, jotka treenaa ns. Epäoptimaalisemmin, kunhan se on silti nousujohteista ja sillä on se, niin kuin, että se myös kasvattaa lihasta, niin mä en usko, että siinä välttämättä jää lopulta mitään lihaskiloja saavuttamatta. Ehkä ne vaan saavutetaan pikkasen, että siihen kestää se 2-3 vuotta pidempään. Vaan kestää sitten vähän pidempään, mutta samaan pisteeseen päätyy kuitenkin tavalla tai toisella. Onhan se mahdollista, että jotain sellaista ihan viimeistä vittu pientä. Siis Eric Ramsey on silleen aika hauska keissi esimerkki, että se on melkein yhtä pitkään treenannut kuin minä ja se itse asiassa taitaa olla aloittanut kilpailemisen samana vuonna kuin minä, eli 2006. Mutta sehän on nyt vielä, että se taisi olla 2-3 kiloa, siis kyllä ne aina sanoo ne paunoissa, oliko se niinku, mutta se sai niinku jopa edellisestä kisadietistä niinku tähän viimeisimpään, niin se sai, kun se teki kaiken niinku viimeisen päälle sillä niinku parhaalla nykytietämyksellä, niin sehän sai useamman kilon siinä sitä lavapainoa, että se siis niinku 2-3 kilon välillä tai joku tällainen se on. Ja se on ihan niinku tietyssä mielessä täysin odottamatonta, täysin niinku massiivista pitkän linjan, tiedätkö, yli 20 vuotta tahkonneelle ja se on VNBF Pro, niin se on se periaatteessa ehkä mahdollista. Enhän mä pysty tätä varmasti sanomaan, että ehkä sillä, että sä vedät kaiken ihan viimeisen päälle, niin sä saatat sillä saada sen viimeisen kilon. Mutta jos puhutaan silleen, että et ei niinku, mittausvirhekin on enemmän kuin kilosuuntaa tai toiseen, niin se on vähän, en osaa sanoa, että onko sillä loppujen lopuksi sitten, että jos sulla on vaikka 3 vuotta enemmän aikaa, tarviiko sun sitten stressata sitä, että onko tämä nyt sitten niinku vittu viimeisimmän meta-analyysin perusteella se optimaalisin treenitapa, vai voinko mä vaan niinku riehua siellä salilla jollain omalla haluamalla, niin tiedätkö, niinku heavy duty kaavalla, jos se on mulle hauskempaa. En osaa sanoa. Eli meneekö tämä nyt siis silleen, että mitään oikeaa reenityyliä ei oikeasti ole silleen, että sä voit oikeasti, kunhan sä et niinku riko ittees salilla ja sä kehityt, niin sitten sä vaan pääset sinne sun natumaksimiin tavallaan. Tuossa on erittäin hyvä pointti, kun otit esille sen, että kunhan et riko itseäsi. Ja sehän on tässä, kun mulla on jo, no mä oon vähän huono esimerkki siitä, koska mä oon ollut itse ensimmäisen kerran niin kuin telakalla 9-vuotiaana niin kuin kroonisista urheiluvammoista ja tollasista, ja meillä on kaikilla on perheessä niin kuin nivelrikkoa. Mä veikkaan, että meillä on se, niin kuin se geneettinen alttius siihen, että rustokorjautuminen on keskivertoa heikompaa. Eli mä oon vähän sellainen, että mä oon niin kuin aina ollut hajalla, ja sen takia mä en edusta sellaista mutta siinä on silti, vaikka ei edes olisi tällainen niin kuin koko ikänsä jo vanha ja raihnainen, niin varsinkin natikkabodauksessa, kun siellä just joku Eric Helms, jolla ei sillä oli lonkkaleikkaus, mutta se sai sellaisen niin kuin kondikseen, niin että sehän on onnistunut, koska sillä ei ole käsittääkseni mitään pahoja, haittaavia, kroonisia vaivoja ja vammoja, niin just se on niin kuin osaltaan mahdollistanut, että vielä yli 40-vuotiaana, siinä kohtaa, kun se on saatana 20 vuotta kisannut jo, yli 20 vuotta heittämällä treenannut kovaa, niin se on yksi tosi tärkeä juttu, että sä pääset sinne viimeiseen kiloon tai viimeiseen puoleen kiloon, mitä sun genetiikalla on mahdollista, niin sun pitäisi pystyä edes jotakuinkin kivuttomasti treenaamaan kovaa vielä vittu yli 40-vuotiaana.
koska se varsinkin natikkabodauksessa, jos sä kattelet siellä ympärillesi niitä niin kuin maailman huippuja, jotka on, niin siellä on tosi moni on parhaimmillaan jopa 45-vuotiaana. Et sitten taas niin kuin roinapuolella, niin onhan sielläkin jotain Dexter Jacksoneita sun muita tällaisia yksittäisiä keissejä, mutta siellä ne ei tyypillisesti ole enää yli 40-vuotiaana hirveän pitkään. Siis on nekin, siellähän on aika moni on, niin kuin, että ne pystyy vielä keikkumaan. Joku Andrew Jack, niin mitä se on, joku 43 tai mitä, ja se on niin kuin parhaimmillaan tällä hetkellä, mutta se toisaalta se aloitti bodauksen aika niin kuin heittämällä yli 30-vuotiaana muistaakseni. Ja siellä niin kuin roinapuolella siinä on se, että jotta sä pääset maksimilihasmassaan ja mahdollisimman pitkälle siihen omaan potentiaalisen nähden, niin sun sisuskalujen pitää kestää sitä vitun myrkytystä niin kuin pitkään. Ja sen takia siellä todennäköisesti se ihan niin kuin se huippuikä niin on pikkasen matalampana kuin natikkapuolella. Mutta molemmissa keisseissä, jotta sulla on edes mahdollisuus päästä lähestymään sitä omaa ihan niin kuin geneettistä maksimia, niin et sä voi olla liian hajalla, että se estää, tiedätkö, niin kuin kovaa treenaamista. Että se on niin tärkeä se siinä. Se on melkein pidemmän päälle se, että jos sä jossain kohtaa vittu hölmöilemällä tai treenaamalla itsellesi niin kuin huonolla tavalla, jos sä onnistut tekemään itsellesi treenaamista haittaavia vaivoja tai vammoja, niin se voi olla se isoin tekijä, mikä torppaa sulta sen, tiedätkö, ne viimeiset niin kuin 2-3 kiloa. Et se on niinku aika oleellinen. Siinä mielessä melkein jopa, jos miettii, että iso volyymi on aina pahempi rasite niinku, tukikudosten rihlautumiselle kuin pieni volyymi. Siis jos niinku puhutaan vaan, että teet samoilla painoilla ja tiukkoja sarjoja tolleen, niin se, että sä teet 5 sarjaa versus 2 sarjaa, niin totta helvetissä sun tukikudokset kestää sitä 2 sarjaa paremmin kuin 5 sarjaa. Koska jokainen kuormitettu toisto on aina riski, jokainen kuormitettu toisto aina rihlaa paikkoja, ja jossain kohtaa, jos sä teet liian isolla volyymilla rihlaat kuormitetusti paikkoja, niin se voi olla, että siellä tapahtuu jotain niin kuin pysyvää damagea, mitä sun kroppa ei pystykään enää korjaamaan. Niin siinä mielessä, vaikka näissä lihaskasvututkimuksissa, mihin nämä kaikki viimeisimmätkin niin kuin DDS-jätkien meta-analyysit perustuu, niin eihän ne ole mitään vittu 20 vuoden. Siis siellä on maksimipituudet noissa lihaskasvututkimuksissa taitaa olla jotain 6 kuukautta. Useimmat niistä on välillä 2-4 kuukautta. Eli se on loppujen lopuksi, ne perustuu se data siitä volyymin ylivertaisuudesta niin tällaisiin aika lyhyisiin kuitenkin aikajaksoihin. Ja se ei ole mikään sellainen, tutkimusdata on paskaa. Ei, kun se on vaan se, että millä vitulla sä tutkisit, tiedätkö, ihmisiä 20 vuotta. Eihän sitä vaan pystytä tekemään. Mutta sen takia siinä pitää myös ottaa huomioon se, että vaikka tuollaisella alle vuoden aikajänteellä, niin se näyttää entistä enemmän vaan että volyymi on niinku periaatteessa kuningas niin kauan, kun se ei heikennä sitä sun treenin laatua, että sä teet edelleen kovia sarjoja tolleen noin, niin jos sä pystyt tekemään isommalla volyymilla, niin kyllä sä siitä positiivista hyötyä saat, vaikka se alkaa olla niinku logaritminen se vaste, että se ei todellakaan mene lineaarisesti, että jokainen sarja lisää saman määrän niinku kasvua kuin edellinen, mutta tietyssä mielessä, jos se isompi volyymi alkaakin siellä sen 10 vuoden ja 15 vuoden aikana, tiedätkö, niin kuin, että se nostaa sun niin kuin vaivojen ja vammojen riskiä, niin se ei välttämättä edes ole se paras mahdollinen ratkaisu siinä, vaan se voisi olla, että sä pääset loppujen lopuksi pidemmälle tekemällä pikkasen pienemmällä volyymilla, koska sä et silloin vammaudu tai raiknaistu niin kuin yhtä iso, niin ymmärrätte varmaan mitä haen. Joo, kyllä, joo. Ei, eikö tässä nyt, jos miettii, niin eikö silloin tämä niinku korkea-intensiteettinen reeni ja pienemmillä painoilla tekeminen, kun sä teet hitaammalla temmolla, niin tässä mielessä niinku voisi olla aika hyvä. Tämä on just tämä ääripää. No se on se ääripää, joo, siis tavallaan, että jos lähtee miettimään, että no mikä olisi sellainen, mikä absoluuttisesti minimoi sen sun loukkaantumisriski, niin joo, silloinhan me mennään tollaiseen, että tehdään sellaista niin kuin neuroottinen tiedätkö, funktionaalisen anatomian, tiedätkö, silmälasit päässä, niin kuin en halua loukkaantua, en halua mitään, nyt tehdään vitu hitaasti kaikki toista, että tuntuuko tämä oikeassa paikassa. Eli että mennään niin kuin ihan siihen ääripäähän, mutta sitten siinä on se probleema, mä just mietin tätä toissapäivänä salilla, kun siellä mä näen nykyisin aika paljon tätä, että tänä päivänä teidän ikäisiä, te olette jotain reilu parikymppisiä varmaan.
No me ollaan siis jo 20 puolessa välissä ollaan. Okei, no joo, mutta siis silleen, että olette muuhun nähdä ihan Joo, siihen. Joo. Niin se tuollaisia saatana teinejä, niin se mutta siis silleen ne oli jotain sellaisia maks parikymppisiä, mitä mä näin, niin nykyisin se tuntuu olevan, että onko se joku TikTok-villitys tai tollainen, että ollaan menty niinku siihen ääripäähän, että tehdään sitä vitun iliac lat pulldownia silleen niinku superlyhyellä, tiedätkö, niinku oikein niinku nyt tuntumalla, ei missään nimessä pienintäkään, tiedätkö, niinku, et ei superhidasta liikettä ja jätetään 15 varastoon, ettei vaan tule fatiguea ja niinku fatigue monster hyökkää muuten ja kaikkea tällaista, Siis nämä on näitä, ja siis musta tuntuu, että näissä jotenkin siis niin ne trendit elää, koska siis aina nousee joku juttu tavallaan treenaamiseen, esim. Just tässäkin tämä, mitä sä sanoit, että mikä niin sitten huomaa myös itsekin salilla, että ei tämä muuten näköjään on trendaava juttu, että joku on tehnyt jonkun hienon videon tästä. Joo. Tolle, ja siis hakea se nimenomaan tuntuma sieltä. Joo, Mä nauraskelin niin kuin omassa päässäni sitä, että on tämäkin niin kummallinen, että tuosta pystyy vetämään sellaisen dikotomian, siis niin kuin täysin vastakkain tai niin kuin kaksi ääripäätä käytännössä. Eli silloin kun mä olin skidi ja aika pitkään sen jälkeenkin, niin se tavallaan me tyhmät teinit ja tyhmät aloittelijat, jotka halus vaan niin meillä se oli ihan toisesta ääripäästä, että maksimipainot ylös, maksimiromut ylös hinnalla millä hyvänsä, ja tiedätkö, niin kuin raivottiin ja riehuttiin isoissa perusliikkeissä, ja se oli sellaista niin kuin oikein junttitreenaamisen multihuipentumaa. Ja nyt sitten taas tänä päivänä se näyttää, että se trendi on enemmän se toinen ääripää, että sellaista neuroottista ylivarovaista, että ei missään nimessä mennä 15 lähistöllekään failuresta, koska tulee liikaa fatiguea ja sitten niin kuin tehdään ihan ylituntumalla ja tolleen, niin näissä on molemmissa on omia hyviä ja huonoja puolia. Kumpikaan näistä ei ole niin kuin mikään optimi. Eli se menee karkeasti ottaen silleen, että toihan on, että siinä on hyviä puolia siinä ylivarovaisessa ylinörttitreenaamisessa on se, että sillä ei varmasti kukaan koskaan hajota itseään. Että se on niinku superturvallista kyllä. Ja siinä on myös se, että sillä varmasti päästään käsiksi välityksistä huolimatta niin kuin myös itselle hankalammin aktivoituviin lihaksiin ja tolleen, että et ei joudu niin kuin hakkaamaan päätä seinään kuin takakyykyn kanssa, että miksi tämä kasvattaa mulla vaan persettä niin kuin 7 vuotta niin kuin mä tein aikana ennen kuin, niin kuin lopulta viisastuu. Niin siinä on niin kuin tollaiset jutut, mutta mä en tiedä en vittu ketään, kuka olisi koskaan niin kuin kasvattanut oikeasti maksimaalista lihasmassaa sellaisella, että se ei mene 15 päähän pailurasta ja se tekee pelkkää tuntumahivistelyä silleen, että se varoo kaikkea, mikä on rasittavaa. Ja taas sitten, että se niin kuin mun ehkä sukupolven se idioottimainen junttirepimishomma, niin siellä kyllä, jos jengi jotenkin onnistui säilymään ehjänä, niin se oli sellainen, että sillä kyllä moni sitten onnistui kasvamaan aika isoksi. Voitte miettiä vielä roinapuolella niin jotain Johnny Jackson, Branch Warren, niin kuin näitä legendaarisia esimerkkejä, että se on ihan hirveän näköistä se repiminen ja riuttominen, mutta siellä on aina joku pari tyyppiä, jotka onnistuu niin kuin kaikesta huolimatta todennäköisyyksiä vastaan niin säilymään ehjänä, mutta aika moni ei onnistu säilymään, niin siinä on just se, niin kuin se haittapuoli, ja sitten siellä on myös se, että jos sulla nyt on, että sun vaikka niin kuin kädet ei kasva riuhtomalla isoimpia mahdollisia painoja, niin yleensä se alkaa näkyä siinä fysiikassa, että toi on vaan sellainen, että silloin on kasvanut just ne lihakset, mitkä ottaa treeni helpoiten vastaan repimällä, mutta ne ei ole kauhean balanssoitua ne fysiikat. Siinä on niin kuin 2 sellaista ääripäätä, mistä kumpikaan ei ole mun mielestä kauhean hyvä, että se yleensä se niin kuin kultainen keskitie olisi jossain niin kuin siellä välissä. Et sen takia mä en että ehkä niin pitäisi melkein yhdistellä sit kumpaakin, että musta tuntuu, että tällainen science-based niin kuin TikTok-trendit on oikeasti siis se, että ehkä pitäisi tässäkin nähdä järjellä se, että kyllä sulla täytyy olla niitä sellaisia, no ei nyt siellä pitää olla vähän efforttia ja just se, että se on mun mielestä jotenkin ihan lähtökohtaisesti nurinkurista ajattelua, että fatigue on niin kuin, että vittu, nyt pitää vältellä fatiguea, mikä vittu siis rasitus, uupumus, palautumisrasite. Että mikään ei saa, treenaaminen ei saa olla fatiguing, silleen niin kuin, että mitä vittua, jos sun treeni ei aiheuta fatiguea, niin se ei myöskään aiheuta vittu kasvua siis pidemmän päälle. Siis se kulkee käsi kädessä, se treenin ärsykkeellisyys sen fatiguin kanssa on olemassa niin kuin fitness fatigue dual factor malli, mikä selittää tätä. Ja se, että sehän on
Joo, ei kannata hakea niinku tyhmänä silleen, että no, mitä sä teet etureisille? No mä teen maastavetoa etureisille. Silleen siis, ei niinku, että tämä nyt on ihan hölmöä, että joo, kyllä sä voit etureisiäkin kasvattaa tekemällä vitusti maastavetoa, mutta se on niinku yksi huonoimmista SFR niinku ratkaisuista sitä ajatellen. Mutta sitten taas toi ääripää, että no, mä menen salille ja mä lämmittelen tosi varovaisesti ja sitten mä teen 2 sarjaa iliac lat pull downia ja 6 rirja, sitten 1 sarjan taka-olkapäitä yhdellä kädellä koneessa sivuttain istuen, että saan maksimaalisen venytyksen, mutta 6 rir ja sitten 1 sarja Bayesian curlia, tai ei ehkä sitäkään, koska se venyttää liikaa, mutta silleen, sitten mä vähän himaa. Niin, että se on silleen, että jes, jos sä tolleen treenaat, niin et varmasti koskaan loukkaannut, et varmasti koskaan koe minkään sortin palautumisvelkaa, mutta sä et niinku sen ensimmäisen puolen vuoden jälkeen, niin eihän toi ei ole enää niinku ylikuormittavaa, tai sun keholla ei ole enää mitään syytä adaptoitua tuohon treenaamiseen tietyn pisteen jälkeen, niin edelleenkin, että se on jonkun sortin niinku järkevä maalaisjärjellä joku kultainen keskitie siellä, että ei mennä yhteen ääripäätyyn eikä toiseen, vaan yritetään poimia niitä hyviä puolia, mitkä tänä päivänä on se, että jengi osaa niinku teknisesti ottaen niin kuin paremmin valikoida liikkeensä ja tehdä ne tekniikat. Se on ihan eri luokkaa se tietämys tänä päivänä kuin mitä oli silloin, kun mä aloittelin treenaamista. Mutta sitten pitäisi samaan aikaan uskaltaa treenata vittu kovaa. Ja, niin kuin, tiedätkö, kun se unohtuu treenata kuitenkin kovaa. Että niin kuin lähtökohtaisesti mitä ikinä sä niin kuin harrastat, jos sä pelaat tennistä, niin et sä voi vaan vähän lyödä tai vähän pallotella. Vaan sun täytyy nimenomaan kuitenkin mennä silleen, että kyllä sä nyt joudut tekemään täysillä sitä hommaa, että sä muuten pärjää ja pääsee eteenpäin ja kehityät. Niin se on myös toinen, että jotkut saattaa taas treenata kovaa, mutta sitten kaikki liikkeet, jokaiselle lihakselle on se optimaalisin liike, mikä on valittu, että jätetään ne moninivelliikkeet vähemmälle. Niin, toi on vielä oma sellainen alakategoriansa, eli tämä on tämä ultimaattinen eristäminen. Kyllä. Joo, eli ollaan niinku kuviteltu silleen, että eihän moninivelliikkeessä ole mitään järkeä, että paremmin mä saan eristettyä, kun mä teen miljoona. No periaatteessa sinä saat eristettyä paremmin, kun sä teet joka fucking, niin kun sä teet vaikka latseille 3 eri, niin kun, että siellä on siellä on se iliac lat pull down ja sitten on joku vitu yhden käden niin kuin käsipainosoutu niille ylälatseille jossain kulmassa ja mitä helvettiä onkaan. Tosi siinäkin tuli jo moninivelliike, että sehän oli sääntöjä vastaan, mutta silleen, että se on erikoinen, koska siis mä en nyt tähän hätään pysty ihan ulkomuistista, mutta kyllähän näitä on vittu niin kuin, vaikka unohdetaan sitä, että ollaan vuosikymmeniä nähty se, että sä et voi pelkillä yksinivelliikkeellä, eristävillä liikkeellä niin kuin rakentaa ihan maksimilihasmassa, vaan sä saat paremman lopputuloksen, niin kuin, että kunhan sulla on vähintään vaikka sitten heitetään hatusta joku 50% sun ohjelmasta on moninivelliikkeitä. Ja se voi olla se suhdeluku johonkin suuntaan kallellaan, mutta et sä et voi niin kuin ainakaan pelkillä yksinivelliikkeellä maksimaalisesti kehittyä. Niin päin itse asiassa on aika moni kehittynyt tosi pitkälle, että ei ole tehnyt ollenkaan yksinivelliikkeitä, mutta silloin siellä yleensä jää sitten jotain aukkoja siihen niin kuin kehitykseen, että millä sä saat jotain rectus femorista niin kuin etureiden 4 päästä, jos sä teet pelkkiä jalkapunneruksia tai tollasia. Mutta mä väitän edelleen, että niin kuin keskimäärin isomman kilomäärän lihasmassaa kasvattaa se lihapääjuntti, joka tekee pelkkiä moninivelliikkeitä versus se ultimaattinen eristäjä, joka tekee miljoonat, tiedätkö, pelkkää yksinivelliikettä. Mutta se edelleen, siis siinäkin on hyvä, että jos tunnistetaan sieltä, että hei, että tohon ja tohon, tiedätkö, että jos tämä tietty lihas mulla ei nyt kasva vaikka just sillä kyykkypenkki, maastaveto, leuanveto, pystypunnerus, golden vittu kutosella tai mikä lieneekään, niin se niin että sitten tiedetään, että on työkaluja, hei, no okei, voidaan niinku toi kohta tuolla kohdennetusti treenataan tälleen, mutta et näissä kaikissa jotenkin on sellainen kummallinen kaikki tai ei mitään, täys mustavalkoinen, että me ollaan kaikki jossain vitun 100% eristämisen leirissä tai sitten pelkästään moninivelliikkeillä riuttomisen leirissä tai vittu, siis kaikki, tämäkin, että mikä vitu juttu tämä on? 4-16 on maksimi, mitä niinku mukamas kannattaa tehdä, siis yritä jo käytännön kannalta, kun tästä löytyy se, siis sehän on ihan siis niinku se,
mä en tiedä, onko se mennyt jotenkin näin päin, että koska ei ole kuitenkaan niin kuin sellaista lähtökohtaista lihaskasvun superioriteettia, siis ylivertaisuutta vaikka niin kuin yli 16 sarjoilla, että kunhan ne nyt on joku 6-18, niin silloin aletaan liikkua siellä 5-30 toiston tiukoissa sarjoissa, mikä on se yhtäläisesti toimivaksi havaittu niin kuin hypertrofia-alue. Ja ehkä sen takia sitten, kun on ollut tämä, että no pitkät sarjat aiheuttavat niin kuin ainakin saman treenin aikana enemmän fatiguea, eli niin kuin, että jos sä teet nyt yhden 20 toiston sarjan failureen, niin sen jälkeen sä olet väsyneempi kuin että sä olisit tehnyt yhden 15 sarjan yhtä tiukkana. Niin sitten on silleen, että pitkät sarjat aiheuttaa vaan tarpeetonta fatiguea ja sama lihaskasvu tulee 4-16, niin ikinä ei kannata tehdä mitään muuta kuin 4-16, että siinä on varmaan joku tällainen järkeily, mikä kaatuu vaan heti niin kuin käytännössä siinä kohtaa, kun sä penkkaat niin kuin yli 100 kiloa ja yritätkin sitten niin kuin mitä sä meinaat tehdä? Teet sä vipunostot 4-16, teet sä ranskalaiset punnerukset 4-16, teet sä reisiojennukset 4-16 loppuikäs. Ja itse asiassa tässähän on sellainen, että se, tavallaan se 4-16, niin se on tosi hyvä alue silloin, kun sä oot aloittelija. Koska sä oot niin heikko vielä, että sä voit tehdä jopa ne vipunostot tai reisiojennukset ihan hyvin, niin kuin monta kuukautta sä voit tehdä 4-6 ja se ei se niin kuin riko paikkoja vielä, mutta mitä vahvemmaksi ja isommaksi sä kasvat, niin se alkaa niin kuin vähän väistämättä mennä siihen suuntaan, että okei, tietyt liikkeet ainakin, niin on tosi huono tehdä alle 10 sarjoina, niissä sopii paremmin pidemmät sarjat, mestat kestää sitä paremmin. Ja sitten toinen on se, siis tämä nyt vaan on sivunoottina se, että jos sä pistät aloittelijan tekemään 15 toiston sarjaa, niin eihän siellä keskittyminen riitä siihen, että se niinku... Se varmaan loppuu siinä 7 kohdalla jo. Että Et se ehkä on joku tällainen, mä oon niin ihmetellyt, että mistä tämä villitys siitä 4-16 on, että onko se, että jengi lukee vaan just näitä sitten effective reps-mallia, mistä vittu Chris Beardsley niinku kirjoittaa täysin yli yksinkertaistettua niinku reduktionistista, tiedätkö, niinku blogiaan siitä aiheesta. En mä tiedä, mistä se tulee, mutta kun se ei niinku se ei kestä tämä, että kannattaa hypertrofia-harjoittelussa tehdä maksimissaan 16 sarjoja, niin se ei niinku kestä yhtään sitä käytännön tarkastelua, ei niinku millään tasolla. Ja no joo, anyway, kaiken näköistä kummallista sellaista siis niinku mustavalkoista ajattelua ja äärimmäisajattelua, että pitää nyt kuulua sitten siihen niinku johonkin, että ei voida vaan niinku toimia yleisjärkevästi. Niin, kun musta tuntuu, että sun täytyy nimenomaan ehkä niin pakolla profiloitua jonkin kunnan, tiedätkö, että vähän kun valitset sun joukkueen, niin sun on pakko valita se, että valilla Jutte, joka niin kuin rykii niitä tyyliin 4 kaikessa vai, että oot se sitten se, joka tekee niitä hiton 10-25 toistoa jotain yhden raajan variaatioita ja kaikki että niin kuin ei mitään jakaa. Mutta nyt kun me ollaan juteltu näistä kaikista, niin ihan ehkä viimeisenä kyssärinä tähän katsotaan, kuinka pitkään me tästä tai mihin me tästä päädytään. Mutta et mitä mieltä sä oot? 2 kysymystä, 2 questions in. Jep. Et niinku, miten sä koet nykytutkimuksen valossa, että tavallaan etenkin natupuolellahan nyt tuplatreenit, jos nyt puhutaan salilla, että sä et tee cardio plus sali, että silleen niin kuin 2 salitreeniä, että onko näissä ensinnäkään mitään järkeä, että olisiko tässä niin kuin mitään järkevää tapaa toteuttaa, että nyt voidaan puhua, että tehdään niin kuin joko treenin alku ja sitten loppu myöhemmin tai sitten niin kuin jotenkin ohjelmoida se ihan täysin niin kuin tavallaan tukevaksi. Että onko tuplatreenissä mitään toisin sanoen sun mielestä järkeä tai potentiaalia tai miten sä koet sen? Muuten kuin että lihapäät siis totta kai sitten... Ne tykkäis niin. Joo, toihan on toi tuplatreenaus, siellä mä oon aikanaan kirjoittanut siitä ihan vitusti ja testailu eri malleja siitä ja siinä nyt on aina taustalla ne kaikkein pahin käyttökohde sille mun mielestä oli se, että kun sitä sitten vedettiin vittu kisadietillä, niin kuin kalorivajeessa, niin joo, 2 treeniä päivässä vittu, ja se käytännön kokemus siitä on vaan se, että plussakaloreilla, jos sulla ei mitään muuta olekaan kuin aikaa käydä siellä salilla, ja sitten aika moni lihapää on silleen, että ne haluaisi olla siellä salilla pidempään ja enemmän, ja silleen, koska se on se oma happy place. Niin, se on elämä niin sanotusti. Niin, mä ymmärrän sen siitä näkökulmasta, mutta
silloinkin se on melkein enemmän sellainen vähän niin kuin oma vapaa-ajan vieteratkaisu kuin se, että tuleeko siitä nyt oikeasti, että pääsetkö sä sillä yhtään sen pidemmälle siinä lihasmassan kasvatuksessa ja tollasessa kuin, että sä tekisit vain yhden treenin päivässä, että sitten näitä mekanismeja on spekuloitu, että okei, keskimääräinen sarjojen treenilaatu tai joku tällainen voi olla parempi, että just niin kuin sä sanoit, että sä pilkotkin pitkän treenin kahtia, mutta mä oon niin paljon aikanaan niitä tuplatreenejä vetänyt eri kaavoilla, ja siinä itse asiassa niin kuin mielenkiintoisimpana oli se saman lihaksen tuplatreenaus 4-6 tunnin niin kuin etäisyydellä toisistaan, koska siinä oli sellainen, se oli ihan käsin kosketeltavissa oleva ilmiö, että kun sä teit ekaksi niin kuin lyhyempien sarjojen treenin, ja sitten 4-6 tuntia myöhemmin, siinä oli nimenomaan tämä ikkuna. Jos siinä oli liian vähän aikaa, se ei toiminut. Jos siinä oli liian pitkä aika, niin sitten se jotenkin tuntui se vähän niin kuin, että sä siirryit niin kuin palautumismoodiin. Ja oli hankala päästä uudelleen treenaamaan, niin kuin saada kone käyntiin. Mutta sen 4-6 tunnin jälkeen sitten, kun teki sellaisen niin kuin pidempien sarjojen treenin, niin voi vittu, mitkä pumpit siihen kyseiseen lihakseen. Siis se oli jotain ihan yliluonnollista. Ja Petteri esimerkiksi Vilenius, niin sehän tykkäsi tehdä sillä kaavalla, ja me niin kuin kikkailtiin sillä. Mutta ei siitäkään, että niinku, en mä tiedä, onko siitä mitään ylimääräistä hyötyä muuta kuin, että sai ihan vitulliset pumpit siinä niinku jälkimmäisessä treenissä. Et se, et hauskaa se nyt oli silleen, mutta sopii niinku miettiä, että no niin, onhan näitä, että toi nyt ei ole asia, mitä olisi tutkimuksissa vielä tullut vastaan, enkä tiedä milloin tulee vastaan, koska toi on niin nyanssitason juttu, että aika pitkälle saadaan hypertrofia-tutkimuskenttää viedä ennen kuin alkaa tulla relevantiksi jotain ton tasosta pikku niin kuin säätöä tutkia, minkä takia pitää vaan katsoa, että no onko joku kova natikkabodari saanut tällä hyvää kehitystä, no joku Steve Hall ilmeisesti, siis Revive Strongerin tämä VNBF Pro, niin sehän veti aika pitkään silleen, että se nimenomaan se teki 2 treeniä, se teki kai, oliko se 10 vai 12 treeniä viikossa, ja koska sillä on aika mittavia volyymiltaan ne treenit, ja siis se on kehittynyt hyvin, mutta eihän hänkään pysty sanomaan, että olisiko se kehittynyt yhtä hyvin vai tiedätkö, vähän huonommin vai vähän paremmin sillä, että se olisi niin kuin vaan sama treenivolyymi, se on tosi hankala sanoa. Ja itse esimerkiksi henkilökohtaisesti, niin en mä enää ole moneen vuoteen nähnyt sitä sen, no mulla ei nykyisin olisi edes aikaa, niin kuin, että niin kuin, käydä salilla niin paljon, mutta mä en myöskään enää, että mä jossain kohtaa silloin, kun mulla vielä olisi ollut aikaa, niin mä niin kuin katon, että tämä ei todennäköisesti tuota niin kuin sen parempaa tulosta, ellei jos sitten sellainen tyyppi, jolla on sanotaan lähtökohtaisesti aika hidassolukkoinen lihassolun jakauma, että vaatii tosi paljon volyymia. Et ne volyymit, mitkä mulla on tuntunut just niin kuin sellaiselta aika optimaaliselta, niin mä saan hyvin tehtyä sen, niin kuin, että mulla on vaan 5 salikertaa viikossa, ei tarvi olla 6, ei tarvi olla 7. Et 4, mä vedin sen 2024 kisadietin 4 salitreenillä viikossa, ja se tuntui pidemmän päälle, että ne alkoi mennä pitkäksi, ja ne alkoi kärsiä varsinkin niin kuin, vittu 1700 kalorin päivässä, samaan aikaan 12 000 askelta ja tolleen noin, niin se niin kuin huomasi. Ihan hirveän hyvä. Joo. Et sen takia nyt tällä kertaa mä oon ne yläkoppatreenit jakanut, niin kuin, että mulla onkin 2 sijaan 3. Et se on vaan suurin piirtein sama volyymi, mutta sitä on vähän jaotoa, mutta se on lähinnä sen takia, että siinä ei tule sellainen ihan kuollut olo sitten niin kuin treenin lopulla. Yep. Ja joo, et en varsinkaan siihen tuplatreenaukseen tuskin on koskaan palaamassa, varsinkaan dietillä. Et dietillä siinä on natikkana se, että kun sä saat sen MVn, puhutaan nyt vaikka näillä MV, MRV, MEV niin kuin, termeillä, mitkä itsessäänsäkään ei ole mitenkään niin kuin aukottomia, mutta ne on ihan hyviä konsepteja mun mielestä, niin se, että jos sä oot dietillä ja sun tavoitteena on säilyttää se lihasmassa, niin siinä kohtaa, kun sä saat jollain jaolla, jollain treenien määrällä, niin kuin lihasryhmäkohtaisesti annettua sen ylläpitoon riittävän ärsykkeen, niin ei se, että sä jaat sitä sitten vielä pienempiin palasiin, niin kuin ei se oikein anna sulle, se vaan lähinnä siinä on varsinkin dietillä,
niin sä oot niin uupuneessa tilassa, siis kisadietillä varsinkin tietenkin, että ei nyt joku perustietsä niin kuin kesädietti nyt silleen niin paljon, No, mutta, jep. mutta sellainen, että varsinkin kisadietin loppuun kohden, niin se on aika rajallista se sun jaksaminen ja palautuminen ja tollainen, jolloin mun mielestä se mun kokemuksen perusteella paras ratkaisu on se, että sä teet just sen vaikka 4 tai 5 salitreeniä viikossa. Sä et tee ylimääräistä volyymia, sä teet sen verran volyymia, mikä riittää. Mutta sä et lähde tekemään ylimääräistä, koska ne 4 tai 5 salitreeniä on ne sun korkean intensiteetin liikuntakerrat, mihin sulla täytyy löytyä sitten, tiedätkö, niin kuin, että sulla niin kuin, sä siirryt siihen sympaattisen hermoston niin kuin fight or flight moodiin, ja se on usein ihan vitun hankala edes päästä siihen kisadietin lopulla, koska se kone ei vaan lähde käyntiin. Ja sitten se on niin kuin hirveän rasite edes päästä siihen, ja sitten toisaalta, niin kuin, että se syö sun palautumista rajusti. Et sen takia mä en esimerkiksi noita niin kuin intervalliaerobisia ja sun muita tällaisia enää 2024 dietillä 0 kappaletta käytännössä. Eli se meni takaisin sellaiseen vanhan ajan bro science niin kuin kaavaan, että tehtiin juuri tarvittava määrä, että saadaan se ylläpitävä ärsyke salilla annettua lihaksistolle, ja sen jälkeen se kaikki niin kuin kulutus, energian kulutus, liikkuminen, niin se tuli mahdollisimman niin kuin hyvän SFR:n modaliteetilla, eli vittu askeleilla. Siis et ei edes niin kuin, no mulla se käytännössä oli vähän niin kuin, että mä aina kun herään, niin sitten lähti niin kuin, ennen kuin söi aamupalaa, se oli vaan mulle niin kuin toimiva kaava, ei siinä tyhjän vatsan arvisessa mitään magiaa ole, mutta että se nyt mulla sattui toteutumaan silleen, mutta käytännössä vaan katsoi, että tuli se sille ekalla 2024 kisadietillä, niin silloin mulla oli niin kuin 12 000–14 000 askeleet, mutta jopa sen tiedon valossa, että sehän alkaa olla, jos te olette katsonut Helmsin nämä päivitetyt pyramidikirjat, niin siellä on aika hyvä arvio siitä, että se alkaa jo olla yli 10 000 askelmäärissä, niin siis siinä ollaan jo silleen aika sellaisella niin kuin tehottomalla, että jos sä lisäät sinne 1000 askelta, niin ei se enää kauheasti sun energiankulutusta kalorin vajeessa lisää. Eli siis siinä on se constrained energy expenditure model pätee silloin, kun yritetään olla kalorivajeessa. Silloin, milloin se niin kuin additive energy expenditure model, eli se, että sulla niin kuin lineaarisesti jokainen vaikka 1000 askelta tai 10 minuuttia kuntopyörää niin kuin lisäisi saman verran kalorin kulutusta kuin se edellinen 10 minuuttia tai 1000 askelta, niin se näyttää pätevän silloin, kun ihmiset ei yritä olla kalorivajeessa. Eli silloin, kun ne syö riittävästi. Mutta heti kun mennään kalorivajeeseen, niin sitten sieltä tulee niin kuin ihan eri malli, mikä ennustaa sitä paremmin. Eli se on että se on sellainen, että jokaisesta ylimääräisestä 10 minuutista liikuntaa sä saat vähemmän todellisuudessa energiankulutusta kuin siitä edellisestä 10 minuutista. Okay. Ja se niin sen takia nyt mä oon esimerkiksi tällä dietillä, niin mä en ole enää pyrkinyt sinne 12 000–14 000 askeleeseen, vaan se on noin niin kuin 10 000. Ja mä mieluummin vaan... ja sitten oot sä vaan kaloreja tavallaan. Joo. Niin enemmän. Ja se knoppilukema, mikä löytyy nyt näistä Helmsin päivitetyistä pyramidikirjoista, että sellaisilla niin kuin just näillä askelmäärillä, mistä puhutaan normaalisti, että oliko se joku 8 ja 15 tonnin välissä, niin siellä voidaan hyvin karkeasti sanoa, että kun ottaa huomioon sen metabolisen adaptaation tai sellaisen niin kuin taloudellistumisen siellä, niin se on noin 2500 lisäaskelta, niin se on noin 100 kaloria lisää kulutusta. Okay. Niin se ei ole ihan hirveän hyvä vaste, jos sä mietit, kuinka monta kertaa sä voit lisätä 2500 askelta ennen kuin sä ravaat tuolla, tiedätkö, aamusta iltaan, ja sitten sä saat jokaisesta 2000, kun ethän sä edes saa, se on silleen, että sä yhden kerran lisäät 2500 askelta, sä voit saada 100 kaloria. Sen jälkeen, kun sä lisäät toisen kerran, niin se on todennäköisesti joku 80 kaloria. Joo. Et sen takia ne ihan holtittomat liikkumisen määrät silloin, kun yritetään dietata olla kalorivajeessa, niin ne... Näin ei siis kannata tehdä, että enemmänkin sit säädellä. Mutta se on silti parempi tavallaan, että tämä lähti siitä tuplatreenauksen analysoinnista, niin että siinä tuplatreenauksessa se on ensinnäkin tosi tehoton keino se salitreeni itsessänsä lisätä sitä sun energiankulutusta. Sä joutuisit tekemään ihan hullua jotain crossfittia, metconia siellä. Ja sitten se, miten
saatanallisen pahasti se syö sulla sitä palautumista ja rajallista, tiedätkö, niin kuin, irtiottoa, mikä sulla on varsinkin dietillä, niin se ei ole vaan mun mielestä sen arvosta. Eli sen takia se lopuksi, mitä mä oon saatana 10. kisadietillä tässä kohtaa, niin kuin jo oikeastaan 9. päädyin siihen samaan, ja se oli siinä mielessä mun kaikkien aikojen paras kisadietti, että kroppa toimi parhaiten sillä kaavalla verrattuna niihin kaikkiin ylitreenaamiseen, niin kuin, tapettuihin dietteihin ensimmäiseen 8 käytännössä. Niin se oli just se, että otettiin ylimääräiset salitreenit pois, tehtiin se, mikä oli riittävää, eli sillä dietillä 4 treeniä, se olisi voinut olla 5 jaoteltuna, mutta sen suuruinen määrä, ei 2 treeniä päivässä, ja sitten vaan vittu askeleita, se oli voinut olla 2 tonnia vähemmän, mutta se oli silti niin kuin ihan ok määrä, ja se, että koska ne askeleet on sellainen, että ne on se kaikkein palautumisystävällisin keino lisätä sitä sun liikkumista, verrattuna varsinkin, että sä yrität jotain vitun intervallia tai tollaista tehdä. Jep. Joo, hei kiitos näistä vastauksista, meillä alkaa olla aika täynnä, niin tässä kohtaa vapaa sana, eli toisin sanoen, mistä sut löytää, sulla ainakin IG on, mihin sä latailet aina sun klippejä ja sit sulla on valmennuspuoli, niin haluatko sä niitä mainostaa tässä vielä? Joo, pakolliset kaupalliset puffaukset, mä joudun itse asiassa tarkistaa, kun mä muistan näitä mun handleja. Eli joo, Instagrami on vaan niinku Utti Hietala, että sinne mä nyt tosissaan vähän jotain noita, ehkä 3 kertaa viikossa laitan jonkun treeniklipiä ja jotain hörinää. Ja sitten niinku se, mitä mä teen täyspäiväisesti työkseni, on toi niinku nettivalmennukset sekä yksilövalmennukset, että sitten 3 kertaa vuodet pyöritään sitä niinku ryhmävalmennus Muscle Giants Pro alla, niin ne löytyy osoitteesta muscleacademy.fi. Yleensä se on siinä fucking bion linkissä, on se siellä tälläkin hetkellä. Joo, no me laitetaan kaikki vielä tämänkin jakson kuvaan. Hei, sellainen, sitten toki niinku sisältöpuolella, että vaikka eli se on niinku Hulkki on se YouTube-kanava. Eli mä yleensä laitan ne sinne Instagramiin, mutta se on sellainen, että mä kovasti haluaisin ehtiä tehdä sinne YouTubeen enemmän sisältöä, koska mä oon tehnyt sitä niin kuin videosisältöä vuodesta 2007 lähtien. Mä tykkään tehdä sitä, mutta se on vaan, että esimerkiksi mähän teen vuoden aikana noin Muscle Challenge Pro-valmennuksiin, niin joka viikko privaattipodcastit, niitä tulee 34 kappaletta vuodessa, niin kuin vaan niille, jotka osallistuu niihin valmennuksiin, niin se on vähän valitettavaa, että niiden 34 privaattipodcastin jäljiltä, niin mä ehdin sitten noita, mikä se on se, kysy Hulkilta vai Hulkin Q&A, näitä niin kuin julkisia podcasteja tekemään niin kuin kourallisen vuodessa, mutta ne löytyy sieltä YouTube. Ne löytyy, jep. Eli sieltä vaan kanavat haltuun ja säännöllisesti toisin sanoen tippuu sitten sultakin materiaalia näihin. Hei, kiitos kovasti ja me palataan seuraavalla jaksolla. No, yes. Se on. Kiitoksia. Moi.